Onpas pieni pöytä. Otetaanko me lisää? Meillä on tuolla 16 vielä lisää. Joo, tähän menee sitten kun... Ei. Mä en kestä tätä doggoa. Älä katoa sitä. Elikkä tervepä terve. Minä olen Koodersin Miikka. Ja tänään me mietitään, että mitä vattua ne on ne teknologiamöröt. Ja täällä myös vähän mainittiin tämmöisistä digiraivosta, että semmoistakin ajoittain on, kautta siitä halutaan puhua, että me voidaan sitten kertoa mielipiteitämme, ajatuksiamme. Mutta myös saatatte huomata, että porukka vaihtuu, eli ketäs vattua tuo oikein ootte, ja miksi meillä on pöytä täynnä kortteja? Me ollaan tämmöinen työpari itse asiassa Voutilasta, Luovan alan yhteisöstä Joensuusta. Ja mä oon yksityinen opinto-ohjaaja ja toimin myös sisustussuunnittelijana. Mulla on tämmöinen luova kombo ja sitten teen sitä ohjaustyötäni Ninnun kanssa. Joka niin ja sun nimi on Sallamari. Minun nimi on Sallamari Siitonen, kyllä. Joo ja minä oon Ninnu ja oikeastaan Sallamari kertokin jo, mitä me niinku yhdessä tehdään. Ja on siis teatteri-ilmaisun ohjaaja. Ja kortteja on meillä pöydällä. Toin ne turvaksi tänne omia välineitä, koska se teknologia vähän pelottaa. Niin nämä on nyt hyvin tämmöinen manuaali mun työväline. Niin oikeastaan voitaisiin aloittaa käyttämällä niitä. Sopiiko, että otetaan kysymykseksi minä ja teknologia? Ja otetaan... Saa ottaa kaksikin korttia, mutta yksikin riittää. Joku semmoinen kortti, mikä kuvaisi niin kuin omaa suhdetta siihen teknologiaan tai ehkä siihen mörköönkin, jos sellainen on. Mm. Joo. Mutta voi ihan rauhassa ottaa kortin. Ja ei kannata liikaa ajatella, että luottaa vähän intuitioon. Että... Pakko välillä vähän pelätä sitäkin, että niin kuin joku on sitten kuitenkin joku referenssi johonkin asiaan, eikä sitä mitä kuvassa näkyy, että joo, tämä on nyt tänne, että se on hirveä. Niin, niissä on kääntöpuolella joku, että olet tällainen ihminen. Ei, tämä ei niin, ole niin kaksi piti ottaa. Saa ottaa kaksi. Yksi tai kaksi, joo. Jos tuntuu, että kahden kautta pystyy paremmin kuvaamaan. Ja sitten kun täällä on niin paljon kivoja kortteja minusta. Otan kyllä tänne. Joo. Joo. Aloittaako? Lähdetäänkö mä sieltä lajasta, niin saadaan myös esitellä, että kuka vattuu se sieltä asoo. Joo, ai niin. Oli sitä, että sorry, jäi esittely, mutta ehkä sen kerkee aina myöhemmin. Se aina tulee orgaanisesti. Jep. Tosiaan, morjesta vaan Joonas Rauha ja täällä Koodersilla koodailen juttuja ja teen vähän graafista suunnittelua. Joo, ja Joonas voi näyttää meille kortit paljastaa ja voit kertoa jotakin, jos haluat niistä. Mä olin niin... näyttää myös tuohon kameralle. Joo, mä yksin sitä, että niin kuin, riittääkö tämä vai pitääkö sun käydä. Jos sä ihan näyttää. Voisihan se, kun kerran on tommoset välineet. Tässä oli Joonaksen korvit. Eli susi. Pausettakaa, jos ette kerinnyt katsoa. Jep. Ja no, ensinnäkin tämä niin kutsuttu doggo. Mulle tuli vaan tästä niin meemut mieleen, ettei mitään järkeä. Joita on siis internet täynnä. Ja koska internet on teknologian kehto, niin no siinäpä se oikeastaan olikin. Tämä on niin kuin, en tiedä kuinka vanha tämä kortti on, mutta tämä on niin kuin ihan, tähän voisi vaan laittaa ylös vielä tekstiä ja alas vaihtaa jonkun muun tekstin. Ja tämä olisi valmis internettiin. Mulle tuli kyllä heti kanssa mieleen, että mä kyllä varmaan itse nyt kun sä, heti kun mainitsit meemin ja tuon koiran, niin mä oonko sitä tästä haluun tuon kuvaan? Tästä tulee mun somepäivitys tänään, se on ihan varma homma. Ilmeeni kuin podcastissa maanantai-aamuna. Juurikin tämä tosi värikäs ja iloinen kortti. Ja sitten tämä, mä en ole ihan varma, että tautaanko tässä ahjoa vai mitä, vai mikä se oli tuota. Onko siellä Sampo tulossa? Sampo taisi olla tulossa juurikin. Mutta tämä taas on se, että no, puhuttiin tuossa jo vähän etukäteen työkaluista ja kuinka se teknologia on semmoinen työkalu, mikä mahdollistaa työskentelyn. Että kyllä se välillä vähän tuommoiselta niin kuin ahjon ääressä hikoilultakin tuntuu, mutta ehkä se nykyään on vähän helpompaa, varsinkin meillä, jotka vaan koodataan sitten niitä sovelluksia. Ei ole tämä niin fyysistä. Tämä on vähän niin kuin koodausta tämä kuva. Jep. Tähän tarvii niin kuin paljon erilaisia tekijöitä ihan niin kuin, virtuaalistenkin työkalujen tekemiseen nykyään, mutta tavallaan se ei ole niin paljon muuttunut hieman niin kuin
tehtävät, asiat on muuttunut, mutta se niin kuin tiimityöskentely ja tämmöinen ei kuitenkaan sitten. Niin just. Hyvä, kiitos. Mielenkiintoista jo nyt. Mennäänkö sitten sinne, että ei olla niin säännönmukaisia? Ai sitten hypätään. Niin. Hyvämpä esittely. Eli minulla itselläni on tällaiset kortit. Ja no vähän samalla linjalla, että niinku käsi sieltä ihan tuli, koska juurikin työkalu kyseessä, se tietokone on luonnollinen käden jatke. Se on niinku se, millä niinku tehdään paljon juttuja. Ja se on sitten, niinku, että käsin voi tehdä rajallisesti, mutta siihen kun ottaa tietokoneen vielä eteen, niin pystyy tekemään paljon paljon enemmän sitten. Ja sitten ehkä niinku teknologian osalta tuli niinku tämä, minä näin tämän niinku kasana naamoja, jos tulee sitten se, että monesti ihminen on hyvin erilainen internetissä ja oikeassa elämässä, ja sitten kun internet mahdollistaa se anonyymiuden, voipi olla todella niin kuin joku muu. Ja sitten tietysti kun itsestänikin on sanottu sitä, mikä aika hyvin myös niin kuin pitää kyllä paikkansa, että omallakin kohdalla, että jos minut ensin näkee tämmöisistä videoista, sitten minut tapaa jossain verkostoitumistapahtumassa, niin siellä tulee vastaan ihan eri ihminen. Mm. Ja sitten tietysti no, kaikki teatteritausta ja muu tietysti vaikuttaa siihen, että kyllä sitä kun 13 vuotta on niinku teatterissa, niin kummasti niinku oppii katsomaan muiden maneereita, niitä sitten pahimmillaan tulee puolivahingossa kopioitua. Ja olen pari kertaa mennyt joutua ongelmiinkin siitä, kun mulle esimerkiksi murteet tarttuu todella helposti, ja sitten tulee, että niinku, loukkaatko sinä minua, että ei kun se vaan tarttuu, minä en voi sille mitään, mulla vaan toimii tämä tälleen. Mutta tiedätkö, mistä se kertoo? Empatiasta. Kyllä, se kertoo empatiasta, jos sä lähdet kopioimaan toisen eleitä, ilmeitä, käden asentoja samanlaisiksi, mutta se sun murteiden tarttuminen kertoo sun kielellisestä lahjakkuudesta. Ei vitsillä, mä voisin vaikka koodata C-kielellä välillä. Niin, kyllä. Mutta niin, se on kyllä, mä oon hiljaa toivonutkin, että se ehkä liittyy johonkin, että se ei ole vaan niin kuin hirveä asia, koska ei sitä ole tullut ajateltukaan silleen, että se olisi todellakaan mikään loukkaava tai muu juttu, vaan se vaan on niin kuin se. Automaattisesti tapahtuu. Kyllä, mielenkiintoista. Kiitos. Siis, olen itse kyllä tehnyt tuota samaa, että rupean helposti niin kuin eleitä ottamaan. Ja sitten kun vielä mä oon aika paljon siellä teatterin maailmassa, niin sitten mä en enää niin kuin hahmota, että mikä on mun omaa maneeri ja mikä on vaan joku, mitä mä ehkä saatan eteen näyttää jollekin. Ja jotenkin, että se on. Ja itse asiassa sehän oli näin, että silloin kun sä pidät ihmisestä, niin sä rupeat kopioimaan. Mitä enemmän sä pidät, sitä enemmän sä kopioit. Niin joo. Niin. Itse nyt pitää ruveta ihan tutkimaan, että niinku keneltä minä nyt niinku vaikutan sitten lopulta. Että kuka minä olen? Maanantai aamu kysymys. Päästään eksistentiaalisiin niinku kysymyksiin. Mutta on mielenkiintoista. Kuka sinä olet? Jätä kommentti ja tykkää videosta. Mutta on mielenkiintoinen toi, että ne roolit tavallaan siellä internetissä, että on eri rooleja. Mm. Ja onko jotain maneereja siellä vaikka sitten, että aina käyttäytyy näin Facebookissa. Ne on niitä, aina itse on saanut eniten häiritsevän niin kuin internet-maneeri ihmisiltä on se, kun harrastetaan sitä, että kun kirjoitetaan ja sitten laitetaan niin kuin lauseiden väliin .... 3. Koska jos mennään, niin kuin mitä se silloin meidän nuoruudessa, kun aloitettiin internetissä, niin kuin tarkoitti silloin, niin se monesti viesti joko sitä, että ajatellaan, mutta yleensä viesti turhautumista. Niin sitten on hirmu vaikeana katsoa, jos asiakkaat valkit tulee viestille, moi, ehditkö tänään, että kokoustetaan, sitten yrittelee, laittaako se vaan pisteet, vai onko se niinku turhautunut ja vihainen. Mie en ole nyt ihan varma, kun tässä on vähän tämä filtteri, että kun näkee vaan tekstin. Ja vai onko se sitä, että ei tiedetä, mikä välimerkki pitäisi laittaa? Niin, tai siis en mä ainakaan tiedä. Mä mietin tosi tarkkaan aina, kun mä laitan sähköpostia jollekin, että uskaltaako laittaa, koska jotenkin tuntuu, että itsekin välillä tulkitsee eri tavalla näitä, vaikka .. tai onko siellä se 3 vai onko siellä 6, niin mä en tiedä, onko siihen jotenkin. Se on just se vaikeus, että etenkin jos ihmisen kanssa ei ole ennen kommunikoinut vaikka tekstillä, niin sitä aina tekee niitä oletuksia helposti, että no se kerran lauseessa oli turhautunut, joten ehkä tuo tarkoittaa nyt turhautumista. Niin. Toikin on tuommoista sosiaalista lukemista jotenkin, että mitä kukakin tarkoittaa, niin kuin uudenlaista ehkä. Joo, ja jotenkin tuntuu, että naiset on paljon herkempiä tässä. Että ne miettii tosi tarkkaan, miten ne kirjoittaa. Tai että okei, se laittoi tuohon tommosen, nyt se tarkoittaa sitä ja tätä. Et me lähdetään niin kuin aika paljon helpommin. Itse on huomannut sen, että enemmän vaikuttaisi olevan naisten juttuja. Nykyään onneksi emojit, niin ne helpottaa sitä hahmottamista.
Joo, tuosta niin ihan komppaan kaikkea, että usein se niin kommunikaatio on monilla ihmisillä hyvin erilaista ja niin kuin eri asioilla tarkoitetaan eri juttuja. Ja just tuo, että kyllä noin niin 3 pistettä itsekin sen tulkitsee jotenkin vähän semmoiseksi negatiiviseksi tai jotenkin, vaikka se voi jollakin olla vaan semmoinen, että se vaan tulee sen takia, kun se on aina tullut. Mutta mitäs sitten, niin kuin, tarttuuko internetin välityksellä maneerit? Sille, että jos joku sun kaveri postailee sinne vauvakuvia ja sä oot niin kun jatkuvasti näet niitä ja sitten jos sulla vaikka itselle sattuu tulemaan jossain välissä suvun jatketta, niin, onko se semmoinen asia, joka tarttuu sen vaikutuksen myötä sitten muihinkin, että nekin rupeaa sen takia tekemään sitä, kun ne on nähnyt niitä sosiaalisessa mediassa. En tiedä, mulla henkilökohtaisesti itsellä niin kuin aina ehkä tulee se negaatio just tällaisista, ja mullahan on 2 lasta, ja mä oon aina pyrkinyt jo ennen niiden saamistakin, niin mä olin tehnyt itselleni sellaisen lupauksen, että mä en halua hössöttää omista lapsistani, en kuvilla enkä jutuilla niin kuin läheisilleni, puhumattakaan, että mä levittelisin niitä kamalasti tuonne nettiin. Mutta tää on taas tämmöinen tietoinen päätös. Mutta toki jokainen tehkö, että mitä haluaa ja näin, että mähän voin valita, katonko mä niitä tai kommentoinko, tykkäänkö. Että... Toivon mukaan myös niiden jakaminen on kuitenkin tietoinen päätös, eikä vaan silleen, että no, tämä nyt kuuluu minun aamuun, minä nyt otan tästä kuvan. Joo. Ja kuitenkin ne on aina siellä netissä, kun ne sinne kerran laittaa. No mä itse jaan hirveästi kissakuvia, siis omista kissoistani. Tai siis eihän ne edes ole minun. Sellaiset kissat, jotka asuvat meillä. Niin. Kuitenkin, että sä et vaan käynyt muiden kissoja metsästämässä. Kissakuvia. Hyvä kun teet kuitenkin selväksi. Joo, ne asuu meillä ja varmaan jäävätkin kyllä, ovat siis sijoituskissoja. Niin niistä olen kyllä laittanut kuvia, kun sitten musta se on hauskaa, että sitä kautta syntyy semmoinen oma piirinsä, että sen jo valmiiksi tietää, ketkä tykkää, ne ketkä kellä on kanssa niitä kissoja. Että on ne vakio kissa-ihmiset ja sitten musta jotenkin hienoa, että ne on niin vannoutunut, että ne aina tykkää niistä minunkin kissoja. Että hakeeko sillä sitä hyväksyntää ja sitä jotakin huomiota sitten? Miten se on? Niin, itselle vai kissoille? Itselle, totta niin. Kai. Mutta kun mä en taas tykkää laittaa itsestäni kuvia. En mäkään, joo. Mutta just joku, mikä on itselle tärkeä asia, että haluaisit, että toisetkin pitäisi sitä. Ja sitten mä haluaisin hirveästi jakaa ruokakuvia, mutta sitten mä en halua, kun mä välillä ärsyttää muiden ruokakuvat, niin sitten mä en, niin kuin, mä oon tehnyt, mä en jaa ruokakuvia. Sä teet hirveän hyvää ruokaa, että kannattaisi ehkä jakaa. Ei sitä kuvaa sitä näy. No siihen niin, pitää niin. Laittaa aina semmoiset, niin kun itsekin lähdin tuolle linjalle, jos ruoasta ottaa kuvaa, niin siihen on pakko niin kun suojelumekanismina sitten laittaa hirveästi mukaan vähintään ironisia hashtageja mukaan, että teen tämän ironisesti, älä tuomitse minua sille, että olen Instagramissa, joten pakko ottaa kuvia ruoasta, aivan. Suluissa oikeasti olen ylpeä tästä, validoikaa minun ylpeyteni tykkäämällä tästä. Joo. No siis mä otan ruokakuvia ehkä siinä tapauksessa, jos mä oon oikeasti tosi niin kun, vaikuttunut jostakin. Et jos on jossakin syönyt sellaista aivan ylimaallisen hienoa ruokaa ja haluan, että muutkin tulevat syömään sitä, niin silloin mä kyllä laitan sen. Ja se on se tärkeä ero myös omasta mielestä, että ei niinkään se, että kattokaa mitä mie syön, vaan jos on nimenomaan sillä ajatuksella, että niinku check this out tyyppinen, että hei käykää kokeilemassa. Että tulkaa kaikki minun luo syömään, hirveen jonoa siellä. Niin, mutta just joku ravintola, että jos haluaa suositella ja markkinoida periaatteessa heitä. Joo. Hei, meillä on kortti vielä. Joo, mulla on siis tällainen... Tämähän pitäisi kaikki jo tietää yleissivistyksen pohjalta. La Guernica on siinä, eli Pablo Picasson Espanjan sisällissotaa kuvaava kortti. Satun tämän tietämään, koska minulla taitaa olla joku tämmöinen taidehässäkkä jäljennys kotona. En varmaan ehkä muuta ystäviä. Mutta tämä siis kuvastaa minun sitä kaoottista tunnelmaa, mikä mulle melkein poikkeuksetta tulee, kun mä rupean tekemään jotain ihan mitä vaan noilla tietokoneilla. Tai kännykkäkin on ruvennut nykypäivänä jo mulle siis aivan käsittämättömät. Jos mä yritän ensinnäkin päästä sinne Facebookiin, niin sitten mä painan vaikka Petteri Summasen kertomuksen, miten se yösyöttö nyt siellä otettiin vastaan siellä Jenkeissä, niin sieltä tuli semmoista tällaista mölinää, että mä en tiedä, mitä mun kännykälle on tapahtunut. Tai niin kuin, tiedätkö, että yhtäkkiä vaan tuntuu, että kaikki hommat kaatuu ja ne kaatuu sitten yhtä aikaa, että puhelin rupeaa kärttyilemään ja kone ei toimi ja
Ja telkkarikaan kotona ei toimi. Ja just niin kuin viime torstaina meillä oli sellainen tilanne, että alkoi tekniikka oikein kunnolla laittamaan vastaan. Niin siinä tuntui ihan niin kuin se voimaton olo ja se kaoottisuus, mikä tässä kuvassakin on, niin se on se, mikä valtaa mieleen. Se on kyllä monesti noissa etenkin, että no sitähän se vähän onkin noissa kaikissa ATK-jutuissa, mistä ne niin kuin itselläkin on kiinnostukset lähtenyt, että kun se kun on ottanut niin kuin elämän tehtäväkseen selvittää, miten asiat toimii, niin sitten aina herkemmin osaa sieltä hakea sitä kautta, että mikä on missäkin. Mutta sitten jos niin kuin itsellä on hyvin samat tunnelmat autojen kanssa, että niitä usein tarvitsee, mutta sitten niin kuin, heti jos mikään, joku ei toimi, kun ei tiedä mitä siellä kone... Nämä niin kuin autossa on oikeasti sen tämä konepelti. Tämä metafora on huono, kun se on liian konkreettista, mutta mitä siellä konepellin alla tapahtuu, niin ei niin kuin sitä en, aidosti en esimerkiksi... Niin kuin, sori kaikki insinööri-ihmiset, jotka mua tästä tuomitte, mutta mä en esimerkiksi kunnolla tiedä, miten moottori toimii autossa. En, niin kuin, aidosti en ole sisäistänyt sitä missään välissä. Niin sitten se heti niin kuin vaikeuttaa justiinsa noita, että jos joku vaikka hidastuu, jos auto rupeaa yskimään ja lähden liikkeelle, miksi se niin, kuin niin tekee, niin voi vaan kuvitella sen tekniikan kanssa, kun se on kuitenkin monesti vielä isompi osa päivää kuin joku auto. Autolla yleensä mennään vaan niin kuin, liikutaan joku välimatka, mutta tekniikan pitäisi oikeasti olla niin kuin työkalu, jolla tehdä asioita. Niin. No mulla on vielä kortti. Käykö se näyttämässä? Se on tommonen tosi pirteä ja iloinen Kafkan kuva. Teillä on muuten todella synkät niin kortit molemmat. Joo, tässä siis hän katsoo tonne peiliin ja näkee jonkun hirviön. Niin voi ottaa näitä neutralisoivia näitä kaikkia eläinkuvia. Joo, mä otin itse asiassa tämän ehkä myös siksi, kun tämä on uusin kortti, mutta ehkä tämä myös niin kuin jotenkin kuvastaa vähän sitä toivottomuutta, kun aina samalla tavalla aina käy, että rakailee tekniikka ja myös sitä, että mä oon luonut siitä itselleni myös semmoisen jutun, että mä en niin kuin, mulla on aikamoinen negaatio siihen, että mä en edes rupea opettelemaan ja niin kuin, että mä nostan aika helposti kädet pystyyn. Ja mä oon aika ruvennut nyt miettimään, mä oon saanut luipailtua aika hyvin kaikki niin kuin ammattikorkeakoulun käytyä, niin että mä en koskaan opetellut sitä jotain sähköistä järjestelmää, mihin kaikki tieto tulee. Mä sain aina kysyttyä joltakin. Sä oot, eikö sä kattonut sieltä, niin kuin, mikä se oli se joku? Mä en mä sinne ole kirjautunut. Moodlet ja Vilmat ja... Niin, Moodlen tapainen tämmönen. Enkä ole vieläkään, nyt on tuossa yliopistollakin yrittänyt opiskella, niin mulla jotenkin vähän se opiskelu kun kaatuu siihen, kun mä en, se Moodle ja ne, ja sitten siellä on vielä joku toinen, niin... Niin, niin olen nyt miettinyt, että tämä varmaan pikkasen niin kuin hidastaa tällaista elämää, kun ei suostu. Varmasti, ja silleen siihen suuntaan ollaan niin menossa myöskin, että ei ne mihinkään tuttavallaan häviämään, niitä tulee vaan lisää. Niin. Että kaikki elämän osat pikkuhiljaa, että... Niin kuin verotiedot muutetaan internetissä, niin kuin kaikki siellä pikkuhiljaa tehdään. Että. Niin, mutta sitten just toi, että ollaan mietitty mun miehen kanssa sitä, että voiko ihmisen niin kuin pakottaa siihen, että sillä on sähköposti? Kun esimerkiksi opiskeluhan on aika mahdotonta ilman sähköpostia nykypäivänä, mutta onko niin kuin pakko? Toisaalta tietysti koulussakin on se, mä en tiedä, että onko se osa sitä mitigointia, että aina annetaan opiskelija sähköposti. Niin. Että onko se sitten lähtenyt jo suunnilleen niin kuin siitä, että se syy kitketään pois. Että, niin kuin, että, no, et voi ainakaan sanoa, että sulla ei ole, koska kaikilla opiskelijoilla on oma laatikko, siellä voit tehdä ne jutut. Mutta sitten tietysti samalla näkisi, että periaatteessa niin kuin oma suoranainen vastaus tuohon tulisi niin kuin sinä, että periaatteessa, etenkin nykyään ei välttämättä sähköpostin tarvitsisi olla pakollinen, mutta se on vaan kyllä niin kuin kouluttajan näkökulmasta esimerkiksi näin täysin, että pitää olla se joku yhtenäinen keino, millä viestiä kaikille, kelle tarvitsee. Koska sitäkin on pahimmillaan ollut, että vaikka on viienkin hengen ryhmä, mutta sitten on jo pelkästään näissä digijutuissa, että jotkut on vaikka WhatsAppissa, jotkut ei ole muita näitä. Jonkun puhelin taitaa. Pahoittelut joku ihminen. Vanha-aikaisesti soitti. Olen kokouksessa. Mutta joo, että ehkä sitä kautta, että se on niin kuin, sitä kautta, että jos löytyy joku muukin keino viestiä vaan yhtenäisesti, niin sinällään sähköpostia ei tarvitse, mutta kyllä se vaan nykyään melkein digitaalisesti on helpoin, kun tarvitsee kerran se juttu kirjoittaa, laittaa eteenpäin ja sitten se vaan tulee niin kuin
näkyviin kaikille kerralla. Et sen puolesta näkisin, että kyllä se vaan nykyään surullisesti on ehkä jopa puolittainen pakko. Ja just toi, että se vähän niin kuin pakko tulee vaan niin kuin ryhmäpaineen tapaisen omaisen asian kautta. Että vähän niin kuin, että jos se vaikka 20 henkilöstä se yksilleen on, että hän ei haluaisi sitä käyttää, ja niin kuin mun mielestä sen voisi antaa ihan olla käyttämättä, mutta sitten kun laittaa taas, niin kun katsoo asiaa sen ihmisen kannalta, jonka ehkä sitten juurikin pitäisi ottaa niihin kaikkiin yhteyttä, niin sun pitää, sä voit laittaa yhden sähköpostin kaikille ja sitten sä haet niin kirjeen, että sä voit kirjoittaa sille yhdelle vaikka niin kun asiasta ja lähettää sen postilla, niin se niin kun vaivan näyn määrästä yhtä ihmistä kohden on vaan niin järkyttävä, että se uskoisin, että jossain vaiheessa joku älähtää, jos sille yhdelle kaiffarille siitä, että se ei olekaan sitten lähtenyt mukaan tähän juttuun. No, ihan vaan sen kommunikaation vaikeuden takia. Ja tuohon ehkä tärkeä on se, että omasta mielestä näkin silti, että se sähköposti on semmoinen niin kuin kevyin tapa se tehdä, koska hirvein, mihin nyt on törmännyt, kun tässä meidän kartanon väki on käynyt kouluttautumassa, niin kahdessa toisiinsa liittymättömässä koulutuksessa, vielä vaikka korkean tason koulutuksessa, niin kaikki tieto on jaettu Facebook-ryhmissä. Niin se on mun mielestä väärin, että pakotetaan Facebookiin tekemään tutkimukset. Että siinä, että kun sähköposti kuitenkin riittää, että sinne aidosti annetaan vaan keksit jonkun sähköpostiosoitteen, jonka saat keksiä vielä itse, ja salasana, ja siinä on kaikki, mikä on pakollista. Mutta se, että sun pitää itsestäsi luoda jonkunlainen henkilöprofiili nettiin, jota ihmiset voi katella, niin siinä ehkä mennään vähän silleen, että kouluttajat, jotka pakotatte Facebookiin liittymään, erittäin epäeettistä, hävetkää. Hyvin. Kyllä. Mutta että sen puolesta ehkä niin kuin taas niin kuin näkisi, että siitä se sähköposti on semmoinen niin kuin lievempi versio kuitenkin just sen viestinnän kannalta. Ja kyllä se noissa sosiaalisissa medioissa on vähän se, että vaikka sä antaisitkin sinne, sielläkään jossain Facebookissa taitaa olla joku sähköposti, onko nimi on pakollinen ja salasana, onko edes muita. Mutta sekin vähän niin kuin avaa sitten ne ovet sille, että Facebook anyways rupeaa sitten susta keräämään sitä tietoa kaikilla mahdollisilla keinoilla, mihin he pystyvät. Että siihen ei ketään pitäisi kyllä pakottaa. Niin semmoinen ehkä niin kuin kysymyksenä tuli tuossa mieleen, että mikä olisi niin kuin hyvä neuvo sellaiseen sitten, että syntyisi joku motivaatio ja innostus niin kuin oppia sitä teknologiaa tai niin kuin tai edes se, että päästä siitä vastustuksesta niin kuin, ja kapinasta eroon. Niin. Se on hyvä. Mulla ainakin itse aina niin kuin, no, kokemuksen kautta ja positiiviset kokemukset. Että se on oikeastaan varmaan kaikissa asioissa, mitä opettelee, niin se oppimiskäyrä menee vähän silleen, että kumpaan suuntaan mä nyt tämän piirrän. Sulla on aika hirveä niin kuin, nousukäyrä, siinä kaikki on vaikeaa, että sun pitää oikeasti tapella sitä vastaan. Mutta sitten kun sä opit vähän ne perusteet ja niin kun rupeaa siitä tulemaan hyötyä, niin se rupeaa niin kun helpompi kerätä lisää ja lisää tietoutta, ja kun siitä on oikeasti apua, niin se niin kun menee semmoiseen laskusuhdanteeseen. Mä lähtisin jonkun mahdollisimman yksinkertaisen ehkä työkalun vähän niin kuin vaan opettelusta, ja sitten kun huomaa, että se ehkä auttaa elämässä, vaikka joku kalenteri, niin kuin sähköinen kalenteri. Ei. Mulla. No, joku keksitään joku muu. Tai siis mutta se ei toimi, mulla on se, mutta mä en ikinä käytä sitä. Okay. Mä joskus sinne heitän sille randomisti muutamia juttuja, mutta mä huomaan, että mun täytyy laittaa ne kaikki siihen mun isoon kalenteriini. Se on se, ja sitten seinäkalenterin kotona. Joo, en mä en niin kuin luota siihen, että pysyisi jossain. En mäkään, kun en mä muista katsoa sitä. No sehän se onkin se ero, mihinkä meidänkin terapeutit törmäsi, että kun se nimenomaan oli, että sillä hetkellä kun vaan luopu siitä paperista keskittyy vaan yhteen, niin yhtäkkiä se olikin niin kuin paras asia ikinä. Niin, mutta entäs jos se puhelin yhtäkkiä menee vaikka, että se rikkoutuu, häviää jotain, sulla on kaikki jossain. Internet on siitä kaunis, että se on aina tallessa, se ei voi häviä, se, vaikka siellä haluaa niitä tietoja. Mutta multa siis häviää mutta internettikin aina välillä. Joo, mä voin kertoa, se, kuulkaa uskomattomia tarinoita, mitä kaikkea. Multa on muun muassa filosofian kandityö hävisi tälle, vaan yhtäkkiä rupesi heittämään niin kuin kaikki tiedostot silleen puolen sekunnin välein ulos. Ja sitten kävi joku ekspertti sitä tutkimassa päiväajan ja sanoi, että ei ole mitään tehtävissä. Siinä meni yli puolen vuoden työ hukkaan. Mulla on tapahtunut toisenkin kerran semmoinen ikävä ison tiedoston katoaminen. Mä en niin kuin oikeasti tiedä,
enää sitä ei voi tapahtua. Et nykyään mä teen niitä tallennuksia kyllä jo moneen paikkaan, mutta silti uskomattomia asioita meille aina sattuu. Mm, sattuu. Mm. Ja jotenkin semmoisia, mitä niinku, aina kun sitten, mikä tälle tuli, niin sitten, ei, tälle, ei ole koskaan ennen tällaista ollut, no, mutta tuli vaan yhtäkkiä, niin, kun mä olen tämän tietokoneen edessä, niin tämä niinku meni tällaiseksi. Joo, tai että joku tiedosto yhtäkkiä onkin lukittuna toisen ihmisen käyttäjälle ja mä en pääse nyt siihen. Ja mä en tiedä yhtä, että miten se on edes mahdollista. Tulostin ei ikinä toimi mulla. Siis ei, se on niinku 1/10, jos se onnistuu se tulostaminen silleen niinku pitäisi. Mutta mä en tiedä, että se voi olla myös siis semmoinen tietty nyt tämmöinen energiakysymys, koska siis mä tietyissä paikoissa mä saan niinku siis valotkin niinku on paljon sammunut ja poksahelluja. Sulla on jotain ihmeellistä. Niin. Joku poltergeisti seuraa. On, kyllä. Oliko sulla se oppimisen jotain, mulla on hirveä taistelu, että mä rupean vaan ratkaisemaan näitä ongelmia, koska... Niin, mitäs mä olen, niin no, se, että joku yksinkertainen työkalun oppiminen. Joka on just joku muu kuin kalenteri. Joku, no keksitään se joku myöhemmin, mutta joku tämmöinen. Ostoslista. Ja vähän niin kuin siihen pitää sitoutua tietyllä tapaa. Ja niin kuin, no, tässä kun esititte jo heti, niin hirveän parragen kaikkia vasta-argumentteja, niin mä myös ymmärrän sen aivan täysin, koska tietysti mun on niin helppo sanoa, koska mä olen jo vähän niin kuin natiivi ja niitä käyttänyt silleen koko ikäni, niin ne kuitenkin seuraa semmoista tiettyä logiikkaa, vähän niin kuin kaikki, ja kun se on niin kuin jo silleen itselle niin itsestään selvä, niin totta kai mä sitten osaan käyttää vähän niin kuin kaikkia, tai vaikka en heti osaiskaan, niin sen pystyy nopeasti päättelemään, ja ne ei ole niin mystisiä ne ongelmat minulle, niin sitä on vaikea sitten niin kuin... Mä pidän kyllä mystisyydestä. Joo, niin minäkin tämän asian suhteen en pätkääkään. Mutta se on, tuo on justiinsa niitä hienouksia, että vähän sama homma kuin itsellä tuli niinku se joskus silloin, milloin ei junnuna tullut sille, että minä en tykkää mystiikasta, pääsen helpommalle, kun ymmärrän vaan, miten asiat toimii. Ja sitten lähti niinku sille reitille, että no se on niinku koulutuksen mukaan, kun nykyään se oikeasti saa sitten sanoa, että kun on insinööri, niin se vaan niinku on tullut jotenkin niinku sitä kautta, että etenkin tietotekniikassa on se hienous, että niin siinä kuitenkin, vaikka voi tehdä melkein mitä vaan, niin ne miten ne tehdään on kuitenkin hyvin samanlaisia monesti. Niin sitä kautta se on ollut hyvä esimerkki, minkä varmaan niin kun, no etenkin näistä niin kun web-jutuista Joonas on sen nyt saanut tuoreempana niin kun meidän talosta melkein kokea just, että miten se niin kun muuttaa sen, että kun pääs vähän sellaisia perusteita oppimaan, vaikka että hei, kun painetaan nappia, siitä voi tapahtua todennäköisesti joku näistä kolmesta asiasta. Ja sitten yhtäkkiä, kun sitä on ruvunut tekemään, niin sitten kun näkee minkä tahansa vaikka joku Kelan tai minkä tahansa järjestelmä, niin niitäkin rupeaa vaan vaistomaisesti katsomaan sillä silmällä, että mitenkä sitä onkaan tehty. Niin sitten jos joku juttu ei toimi, niin suunnilleen jopa jossain sen perusteella sitten ajatella, että se liittyy johonkin näistä, se käyttää tätä juttua, eli se ongelma on todennäköisesti tämä. Ja sitä kautta sitten, koska kuitenkin tietotekniikassakin ja etenkin järjestelmissä on se, että käyttöliittymäsuunnitteluhan on todella tärkeää. Koska se on se meidän haaste myös, kun me ollaan kaikkea niin paljon käytetty, ja etenkin jos me tehdään jotain, niin sitten se on meille alusta asti semmoinen, kun kaikki asiat on tehty meidän mielestäni hirmu tarkoituksen mukaisesti, niin sitten me mietitään, että no niin, että tämähän on niin vähemmän yllätys, jos me itse sitä testataan, niin tämä on hirmu helppo käyttää, vitsi miten hyvin on tehty käyttöliittymä. Mutta nekin sitten monesti noudattaa tiettyjä, ei nyt sääntöjä, mutta hyviä käytäntöjä. Eli just sen kautta, että aina pyritään siihen, että kun ollaan yhden järjestelmän sisällä, niin vasemmalla puolella ruutua olevat napit on vaikka, että no riippuen taas kummin päin on tehty, mutta vaikka toisella puolella olevat napit on hyväksymistä, toisella puolella olevat on aina semmoinen hylkäävä toimenpide. Ja sitten just sitä, että jos tehdään jotain, niin se pitää jotenkin kertoa käyttäjälle, että hei se onnistui, tai se, jos se epäonnistui, niin miksi se epäonnistui. Ja sitten jos se esimerkiksi joku käyttöliittymä ei kerro teille, että se epäonnistui tämän takia, niin se on huonoa suunnittelua ennen kaikkea. Koska mistä päästään, niin etenkään vähemmän tekninen ihminen voi tietää, jos joku lomake vaan sanoo, että no niin, laita tähän vaikka, palauta koulutehtävä tähän, ja se vaan sanoo, lähetys epäonnistui. Ja sille, mistähän tässä lähtisi sitten liikkeelle? Niin, se on monesti mulla ainakin se, että mulla ei ole sellaista luontaista niin kuin kiinnostusta, mutta ei myöskään niin kuin luontaista rohkeutta ruveta kokeilemaan. Että entäs jos teen näin? Mulla on rohkeutta vähän liikaakin monessa muussa asiassa, mutta tähän asiaan liittyen mulla ei ole. Ja vähän ehkä puolustelisin tätä hölmöyttäni tietotekniikan ja tämmöisen digitaalisten laitteiden suhteen sillä, että mä oon vähän vanhempi kuin te.
Ja siihen aikaan, kun minä olen ollut esimerkiksi lukiossa, niin ei me olla käytetty pätkääkään tietokoneita. Mä en ole ikinä saanut siihen oikeasti minkään valtakunnan koulutusta. Ja sitten mä olin jossakin vaiheessa, mä olin kotiäitinä 5 vuotta ja silloin tapahtui paljon asioita. Mä en ole ollut missään, missä mä olisin saanut sellaista oppia. Ja sitten kun ei ole semmoista luontaista kiinnostusta, niin mä oon katsonut, että oon mä aika monta kertaa ollut semmoinen väliinputoaja. Et sitten kun mä menin yliopistolle opiskelemaan, mä olin jo reippaasti yli 30, ja siellä ne niin kuin ihmetteli, kun ne kyseli, että no kai sä nyt oot jossain chatissa joskus ollut. Ja mä ajattelin, että tää? Niin kuin, että kun eihän mulla ollut niin kuin mistään niistä asioista mitään hajua silloin. Sitten piti vaan niin kuin häpeän niin kuin kautta. Mua hävetti ihan sairaasti se, että mulla ei niin kuin oikeasti ole mitään ymmärrystä näistä. Ja sitten piti heti osata olla Moodlessa ja sitten tuli kaikki nämä Vilmat. Ja sitten nykyään tietysti joudun itse kouluttajana tekemään niitä Moodle-alustoja ja online-opetusta sun muuta. Et kaikki on pitänyt sitten oppia kantapään kautta ja siihen menee valtavasti aikaa, energiaa ja hermut. Ja sitten tulee tämä kaos, pään sisäinen kaos. Niin kyllä mä niinku oikeasti varmaan tarvitsin jonkunnäköistä koulutusta tähän ihan aasta ööhön. Ja tuokin on kyllä semmoinen, mitä niinku myökin ollaan pitkään harkittu, mutta se on vaikea saada niinku puettua sitten niinku lauseiksi kautta koulutukseksi, että miten sen niinku, mitkä ne olisi ne asiat ja miten ne käydään silleensä, että ne niinku on. Juuri että ne auttaa sitä, että kun se tietotekniikassa osaa sitä, niitä käyttöliittymiä ja muita esimerkkejä, just se, että kun monesti kun yhden asian sitten, jos sitä niin kuin saa kiinni, että se naksahtaa, että aita toimii tälleen, niin sitä voidaan soveltaa sitten niin moneen. Että se on niin kuin, no niin kuin oikeastaan Joonaskin esimerkki, jos kertoo, että se on se soveltaminen on niin usein se juttu, että kun jotain juttuja on käytetty, niin vaikka otetaan esimerkiksi joku ihan täysin uusi ohjelma, mihin ei ole ikinä koskettu, niin sitten suunnilleen tietää vaikka, että no täällä vasemmalla ylhäällä on yleensä nämä tiedosto, valikko, näytä, valikko, siellä on ne tietyt asiat ja ne aina pyritään laittamaan samaan paikkaan, just sen takia, että ihmiset sitten etsii niitä vähän niin kuin samoista paikoista, samantapaisia toiminnallisuuksia. Mutta sitten just se, että tuo varmasti tekee sitä merkittävästi vaikeampaa, että se on niin eri juttu kuin on jossakin, no yrityksen ja erheen kauttahan se omallakin kohdalla tullut, että kyllä se niin kuin esimerkiksi suurin häpeä on, kun kertaalleen menetin Happo-hotellissa minun tiliini, kun menin uskomaan, että joku semmoinen mustassa hupparissa ja pipossa oleva tyyppi, että olen ylläpitäjä, alla salasanasi. Ja sitten kun se roikkui mun perässä niin pitkään, niin mä arvelin, että ei vitsi, tää on oikee. Ja sitten mä annoin sen ja mä menetin minun Mikke T-hahmoni sinne. Ja sitten mä olen tehnyt toisen. Ja sitten mä yritin pitkästä aikaa mennä sille kirjautumaan. Ja Happo-hotelli sanoi, että poistettiin yli 14 vuotta vanhat tunnukset. Mikä on Happo-hotelli? Niin justi. Mitenkäs sen? Se oli kai niinku semmonen, se on vähän niin kuin, tai no, oli, en tiedä onko sitä enää. Mutta sen idea oli se, että luotiin semmoinen niinku hahmo, jolla pystyi kävelemään ja sitten se oli vähän niin kuin, että niillä chatattiin ja pelattiin pelejä muutenkaan. Okay. Se oli vähän niin kuin chattihuone, mikä oli silleen pelillistetty, että siellä ihan konkreettisesti oli hahmo, millä liikuttiin sinne eri huoneisiin ja sitten siellä pelattiin. Joo, joo. Se oli sellainen Happo? Se on Habbo, niin kuin B-vertoilla. Ei ollut Happo-hotelli. Mä ajattelin, että oliko se muuten Happo? Oli se pehmeä. Se olisi ollut hyvin, se oli aika Happo. Se olisi ollut hyvin erilainen kokemus kyllä varmaan ollut sitten. Se on varmaan joku festivaali jossakin sitten taas se. Mutta se oli, mikä se oli? Se, olikohan se jopa niin, että se tekijä oli vai että se oli, joku nimi oli Kultakalaa siihen liittyen. Oliko se tekniikka? Mutta se oli se firma tai joku niin. Kultakala. Siis suomalainen firmahan se tosiaan oli. Joo. Mutta se oli niinku se, että siitä niinku itselle niinku tuli se, että silloin kun niinku monesti on jotkut asiat, että ne opittaa vasta kun ne kerran niinku omalle kohdalle kapsahtaa, niin siitä asti niinku on se hyvin tarkkaan kyllä aina, kun näkee sen aina viesti justiinsa, tulee sähköposteihinkin, että pankkivirkailija ei ikinä kysy mitään sinun avainlukuja tai tunnuksia tai muita, ja justiinsa kaikkiin, niinku, vähän netissä kaikkeen pätee, ja Jussa on tehnyt sitä tietoturva-alkkeet-videonkin siitä, niinku, että niitä tunnuksia ei kukaan ikinä kysy, ja en tiedä, onko se sitten voimakkaampi, jos mä kertoisin mun surullisen Happo-tarinani, niin kaikki samaistuisivat, että minultakin kerran vietiin tunnus. Minusta tunnusten viemisestä, niin kun puhuit niistä, että pitäisi olla niitä hyviä kokemuksia, niin toki, mä vaan odotan niitä, missä ne on, koska mullahan on sattunut pari aika ikävääkin kokemusta. Yliopiston, kun olen opiskellut myös avoimen yliopiston puolelta, niin siellähän oli se tietoturvavarkaus tuossa muutamia vuosia sitten. Niin minä olin yksi heistä, joiden tiedot sieltä imuroitiin. Ja sitten onhan mulla pankkitilikin imuroitu aika kivasti, koodattu niin kuin toi
tunnusluku ulkomailla, vedettiin aika isot rahat. Ja on niin kuin tämmöisiä ikäviä kokemuksia, niin kuin just, että mitä voi tapahtua niin kuin näiden sähköisten juttujen kautta. Mm. Niin aika monta hyvää kokemusta pitää olla, että mullekin niin kuin tulee se positiivinen mieli. Jep. Näinpä, mutta noissakin en tiedä, niin se on just se positiivisen kokemuksen tuominen on niin kuin, koska siinä väkisin niin täysin ymmärrettävästi tulee semmoinen niin tietynlainen vähintäänkin alitajuinen vastustus, että vaikka se olisi tietoinen, että yrittäisi sille, että minä nyt haluun tämän, mutta sitten se on koko ajan siellä takana vähän semmoinen, että entä jos ne sitten häviää ja sitten niin kuin, no tuohon sitten liittyy, että just esimerkiksi tuohon korttiasiaan, niin sille tämä nyt ei ole lohdullista, tämä on ehkä enemmän vaan niin kuin oma kokemus taas, että se lähti sitten niin kuin sitä kautta, että just tuo, kun siitä aina puhuttiin, että ulkomailla, että älkää ikinä maksako kortilla niin kuin pienissä myymälöissä, ne saattaa vaan kopioida sen tai muuta. Mm-hmm. Ja sitten tuli siihen, että piti niin kuin ruveta selvittämään, että hetkinen, mitä tietoja sitä kortista tarvittaan, että niin kuin ne voi viiä, että just taas selvittämään, miten se asia toimii. Ja sitten tulikin se hirveän tieto, että joo, että se oikeastaan niin riittää, vaan se hienosti kimalteleva, koholla oleva numerosarja riittää siihen. Mm-hmm. Mä en ikinä uskalla tätä korttia vielä kotoa niin pois, kun sen saa niin helposti vaan niin, vietyä. Tuossakin että minun tapauksessa niin mä olin ihan normaali tämmöisessä niin kuin pankkiautomaatilla, missä se oli tapahtunut. Et se ei ollut missään pikkuliikkeessä. Se on kyllä. Et se on niin kuvattu ja tiedätkö, tiedän näin jälkikäteen kyllä tajuan sen, miten se on tapahtunut. Mutta että ja se on kyllä niin älytöntä, että kun sen itsekin on, no sille linjalle on tullut sitten lähdetty vähän, että lähtökohtaisesti ei luota mihinkään tai kenenkään. Että kyllä se vähän sen kautta lähtee silti omallakin kohdalla justiinsa tämmöisten takia, että on kyllä niin kuin just se täysin ymmärrettävää sitten tuokin. Että kun ja se on, että kun sen kerran tietysti kokee, niin se varmaan on hyvin äkkiä sitten rupeakin jo niin kuin pitämään aina tunnuslukua painellessa niin kuin sormeja näin. Mä en ole koskaan tajunnut pelätä tollasia. En mä oon muistanut, että ei ole käynyt mitään, niin mä oon ehkä vähän huoletonkin sitten. Joo, kyllä sun kohdalla on varmasti tosi, tosi huono säkäkin vähän käynyt silleen, että on kyllä kasautunut niin kuin kaikki tosi huonot kokemukset päällekkäin. Mutta en tiedä sitten, että no, puhuin niistä hyvistä kokemuksista jonkun työkalun opettelusta, niin olisiko se sittenkin, että pitäisi niin kuin palata vielä vähän taaksepäin ja jotenkin jollain koulutuksella tai jollain semmoinen vaan kivijalka rakentaa sinne, että ihan yleisesti jotain perusjuttuja. Niin kuin mikä perusjuttu? Niin. No siis ihan sitä, että miten vaikka käyttöliittymät toimii ja just näitä esimerkiksi kun tietoturvavideo on laitettu, siinä oli tosi, tosi hyvä. Niin kuin, tosi hyvä. No siis just sitä, että vähän niin kuin niin kuin, mitä on ne, mitä pitäisi niin kuin varoa, niin kuin ne ihan perusjutut. Mutta mikä on käyttöliittymä vaikka? Mulle tulee vaan mieleen joku autoliittymä. Oven käyttöliittymä on se, että sä näet tuossa on tuo kahva, niin sä tavallaan tiedät, että sun pitää sille tehdä jotain, että se aukeaa. Niin, mutta mitä se sitten siellä tietokoneessa se käyttöliittymä? Napit, kentät. Vähän niin, kaikki mitä on ruudulla, niin että se näyttö on sitä varten, että kaikki mitä siinä näet siitä, niin se on käyttöliittymää. Eli sitä käytetään, niin se on yleistermi just sille, että kun että on niin kuin mikä tahansa niin kuin siinä ruudulla on, ja sitten etenkin jos sillä toivotaan, että siellä ruudulla sille tehdään jotain. Et esimerkiksi niin kuin, kun silloin ennen vanhan, kun oli nämä videonauhurit, ja niissä oli sitten nämä hienot play-napit ja stop-napit ja kelaus-napit, ihmiset oppi tuntemaan sen, että minä laitan jutun sisuksiin, painan play, se lähtee soimaan. Niin sitten kun se siirtyy digitaaliseen maailmaan, niin sitten sinne soittimien käyttöliittymään lisättiin ne samat ikonit, että se on siellä käyttöliittymässä, yksi nappi on play, ihmiset tunnistaa, että tästä se lähtee pyörimään, kaksi viivaa se menee paussille. Ja ne on tavallaan, että käyttöliittymä on vaan sitä, että kaikki mitä näkyy. Että se on oikeastaan niinku sitten lyhykäisyydessään. Ja se on niinku sitten sitä, että sillä just se, kun esimerkiksi sanoo sen ohjelmien opettelu esimerkiksi, että aina käyttöliittymän vasemmassa ylänurkassa, kun on ne napit, että kun painaa tiedosto ja sieltä aukeaa se tietty valikko ja muita näitä, niin ne on niitä sitten yhdessä käyttöliittymässä. Ne on aina hyvin yleensä hyvin samoissa paikoissa ne asiat sitten. Se on vähän niin kuin laitteen ja ihmisen välissä oleva liittymä, millä se niin kuin tapahtuu, se interaktio. Ja se on just tietokonejutuissa näyttö, näytöllä olevat asiat. Me ollaan ehkä niitä hiljaisia hyväksyjiä. Et sitten kun alkaa joku juttu olla jo aivan täysin förbiin, niin me ollaan ehkä just päästy sisään. Ja sitten on tullut jo miljoona muuta uutta. Ja muutoshan tietenkin pelottaa ihmistä aina lähtökohtaisesti. Niin jotenkin sitä on vaan niin hidas omaksumaan näitä. Ja
on semmoinen luonnollinen negaatio näihin kaikkiin juttuihin. Luonnollinen negaatio? Niin, mulla on. Mä en tiedä niin sinusta, mutta mulla on, koska mä oon jotenkin iloisia näköjään ajatuksia. Kuitenkin aika perinteinen ihminen, että... ja kukkia. Voi kukkia ja kissoja tarvitsen minä. Niin, kyllä. Mutta en tiedä. Se on jotenkin... Vähän ahdistaa. Mulla on ehkä yksi, mä tiedän mitä mun pitäisi tehdä. Siis mä oon vasta... Niinku, mä oon hirmu hyvä tässä niinku, pyytämään aina apua ja siirtämään ne ongelmat jollekin muulle. niinku, että mä vaikka soitan mun siskolle ja sit joskus on jopa... Mä en tiedä mitä tapahtui, joku oli kaapannut mun Facebook-tilin muuten. Joo, se oli jostakin... Se oli hauska. Mä et mitä, että joku niinku... Että mitä tapahtuu? Ja sit yksi Rami oli toisella puolella Suomea, sit se oli Elisalla töissä. Sitten, että saaks hän mennä sun koneelle. Sitten se käytti, se oli tosi outoa. Se kato meni sinne. Sitten sanoi, että tää on Arabi-emiraateista joku, kuka käyttää sun konetta. Mä oot aijaa, selvä homma. Ja sitten teki jotain. Ei mun itse tarvinnut, sinnekin mä vaan... Kyllä, kyllä. Ja sekin on aika kauheeta. En mä ajattelut, se oli kauheeta. Niin. Laittelemaan sitä kuntoon, vaikka hyvää tarkoittaa, mutta jotenkin tuntuu, että... Niin. Mutta se on sentään hyvä puoli noissakin, että sen takia se nykyään on niin päin, että noissakin niin kuin etähallinnoissa ja muissa, niin sehän lähtee, se on sen takia niin kuin ihan eettinen kysymys, miksi ne on aina niiden se käyttöliittymä tässä organitettu niin päin, että kukaan ei voi hallita sitä konetta, ellei siihen anneta lupaa. Että se on niin kuin tavallaan, että se ei vaan ole mahdollista, mutta monesti sitten se, mitenkä hakkerit ja muut sen tekee, ne niinku piilottaa sen luvan kysymisen joskus muuksi asiaksi. No. Siellä saattaa vaikka niinku lukea, että tykkäätkö kissoista? No siis joo. Ja sitten niinku tulleekin, että oikeasti siellä konepelialla onkin ollut, että saanko ottaa yhteyden koneeseesi. Mutta se on silti aina se, että sen pitää olla joku ihan aktiivinen niinku toiminto, että annetaan se lupa. Ja se on yksi niitä asioita, just mikä on se kaikista hirveintä, että koska mitenpä sen niinku voi millekään ohjelmallekaan pakottaa, että siellä pitää löytyä just nämä sanat ja muut. Että tietenkin se niin kuin monet jutut on lainvastaisia, epäeettisiä ja muuta, mutta mitenpä sitä valvoo sillä hetkellä, kun joku se on maailmalle laittanut, joku se on koneelle saanut ja sitten se niin kuin näyttää sen, niin ei siinä paljon niin kuin, että heti kun se näytölle tulee, niin ei sieltä poliisi tulee pampuun kanssa, että älä klikkaa, ei saa, ei. Mutta se, mä oon siis vasta nyt pikkuhiljaa oppinut, että koneelle voi niinku, että itse määrätä sen, mihin sen tallentaa, kun mä vaan aina tallennan näin. Ja sitten se häviää. No, sitten mä kysyin Tommilta, että missä se on. Sitten, no mihin sä oot sen tallentanut? No en minä tiedä, kun mä oon vaan tallentanut sen. Mä oon nyt hahmottanut, että ne vois niinku jotenkin järjestelläkin sinne, jos jaksais. Ja sitten, että päivämäärällä pystyy hakemaan, se on aika hyvä. Sen mä oon tässä oppinut kanssa. Niin, mutta just tolleen pienistä palasista. Tää mun pitäisi niinku hallita se niinku, kun mä vaan aina tallenna siihen ja sitten se... Just tästähän pitäisi meidän oikeasti ottaa niinku rakentaa tämä niinku se kivijalan rakennuskurssi, niinku käytävät asiat. Mutta just, mitä mä selittäisin, no aina vähän niinku tietokonetta voi ajatella niinku arkistokaappina. Että sinne voi tehdä niinku kansioita ja se on vaan, että sulla on niinku kansioita jossain asemalla ja sä nimeät kansion nimeksi vaikka 2016 kissakuvat ja sit sä voit niin kun mennä sinne kansion sisälle ja laittaa sinne vaan sen tiedon. Tämän ja Jussi tämän on hienosti meille neuvonutkin joskus, mutta se vaatisi varmaan sen, että niin kun, et mä en siihen rupea käyttää aikaa, niin kun mä tiedän, että mä voisin tehdä sen, mutta mun pitäisi tehdä sen silleen niin kun valvotusti. Ja noissa varmasti se pahin ikään kuin on se, että niin kun vähän kaikissa näissä niin kun ongelmissa, mitä nyt kuulostelen, niin pätee vähän se, että kun se on se, mikä on vaikeaa, se alkuun pääseminen, kun tulee nimenomaan se, että mistä lähtisi liikkeelle. Ja siihen oikeastaan nämä meidänkin vähän niin kuin tämmöiset niin kuin listausvideot pyrkii, että ne antaa niin kuin ne ihan ensimmäiset jutut, että tässä on niin kuin tämmöinen lyhyt lista, näihin menee niin kuin max tunti, jos teet ihan kaikki, mutta jos teet edes osa, niin on tosi kiva, niin kuin, että aloitan näistä. Ja se on varmaan, mikä ehkä tämmöisessäkin pitäisi sitten miettiä, että justiinsa rakentaa niin kuin se, että ihan ekana kun teet nämä, niin sitten parhaillaan ne on jo semmoisia, minkä pohjalta osaa sitten soveltaa niitä uusia asioita. Esimerkiksi tuo arkistointi on meilläkin niin kuin no yrityksellä etenkin vähän pakko tehdä aika tarkasti, että koska sitten pitää tiimin kaikkien jäsenen pitää aina loogisesti löytää asiat. Joo, niin kyllä. Ja just se vähän ruokkii sitä, että sille, jos ne niin kuin perusjuttuja niin kuin tekee vähän sekavasti, ja että jos sulla on vaikka siellä omalla tietokoneella ne asiat silleen, siellä sen täällä,
niin sitten se myös se käyttö on tosi sekavaa, koska sitten niin. sä et myöskään tiedä, missä sulla ikinä on mitään. Niin. Mutta siis, ja kun... sitten se vielä taas totta kai ruokkii sitä, niin. että eihän tässä ole mitään järkeä, ne on vaan täällä. Mutta kun siis mun mielestä se myös heijastelee sitä, että siis mun elämä on muutenkin aika sekavaa tai semmoista kaoottista. Mm. Niin munkin. Ensin terapiaa. Joo, joo, siis ei vaan, mehän ollaan hyvin nopeita ja tällaisia. Millaisia? Hei, huru, tällaisia, tiedätkö, elämässä. Mä oon ainakin niinku tää. Tää niin. jotenkin kuvaa mun niinku. No niin, mä oon ehkä ei. Sitten tää, että mä halusin unohtaa tän, että tää maailma muuttuu nopeasti. Täällä vauva nukkuu ihanaa unta. Et mä haluaisin vaan niinku unohtaa, että tää koko ajan muuttuu, tämä ulkomaailma muuttuu minulle kaoottisemmaksi koko ajan, koska koko ajan tapahtuu uusia asioita, mitä mun pitäisi ilmeisesti hyväksyä ja omaksua ja olla niistä kiinnostunut, mutta kun minä en ole. Ja tulee semmoinen fiilis, että mä haluan muuttaa sinne, mikä se nyt voisi olla? Varmaan joku... Jonkin saarelle. No jonnekin saarelle tai jonnekin Pelkosenniemelle yksin erämökkiin ja olla siellä, tiedätkö, täysin tietämätön ja elää vaan semmoista yksinkertaista elämää. Emme niinku, mulla tää tekee semmoisen hyvin kaoottisen olon, tää kaikki tietotulva ja kaikki nää, että miten meidän pitäisi ottaa kaikki niinku vastaan ja sitten, että mun pitäisi nyt, kun mä oon tietysti yrittäjäkin, niin totta kai mun pitää kuulua kaiken maailman juttuihin ja olla tilanteesta tasalla. Ja sitten kun on vielä nämä henkilökohtaiset vaikka WhatsApp-ryhmät, ihan vaikka töihinkin liittyen, niin mä en taas haluaisi ehkä vapaa-ajalla niin katsoa yhtään mitään niin kuin ryhmiä tai näin. Mutta kun tuntuu, että on pakko, että sä pysyt perillä, mitä tapahtuu. Niin kun mä haluaisin sulkea semmoisen elämän kokonaan pois. Mulla on aivan hyvin hankala muuten elää sitä minun yksityistä elämää, jos tulee koko ajan kauheasti syötettä, mihin mun pitäisi vastata, kun mä haluaisin olla läsnä mun lapsille ja miehelle ja koiralle ja rentoutua. Niin ja sitten just se vielä, että kun me ollaan tällaisia, että me ollaan aika nopeita käännöksissämme ja näin, niin me varmasti monesti tehdään myös se virhe koneen kanssa, että me ei malteta odottaa, kun me ollaan. Mitä tässä tapahtuu? Mulla on painettu 10 eri nappeja. Kyllä luulisi, että tämän ajan teknologia kestäisi jo perässä, ei se niin hidasta enää voi olla. No en mä tiedä, mutta kun me ei tiedetä, mitä me tehdään sitten siihen, niin vaan painellaan. Tuohan tietysti on just se, että olen itse täällä saanut meidän Geneesin terapeuttien kanssa törmätä vähän samaan, että se yleisin, mitä tapahtuu, on, että klik, miksi mitään ei tapahdu, klik, ja sitten kaikki on jumissa. Niin tällä hetkellä tietysti meidän ratkaisu on vaan ollut se, että täällä on hoidettu heille niinku semmoiset laitteet, että ne pysyy perässä. Mutta se on vaan niinku se surullisesti äkkiä tulee just siitä, että jos niinku otetaan just tietokone, että no, me tarvitsen töihin tietokoneen, mie en käytän sitä hyvin vähän, eli otetaan tämmöinen sittarin 200 euron tietokone, niin ne on jumissa kyllä eka viikon jälkeen. Ne on tehty sitä varten, että niitä ostetaan sitten viikon välein uusia koneita. Että. No hitsi, mullakaan ei ole mikään halpa kone. Sen takia mua niinku ahdistaakin, kun mä oon laittanut siihen oikeasti rahaa. Niin ei tunnu hyvältä. Mutta semmoinen, vähän semmoinen, minkä kautta rupesin miettimään, mistä itse olen jotenkin kiinnostunut ehkä, jos nyt hakee jotain positiivistakin tässä. siis se, että niinku, just semmoisten, vaikka en itse osaa tehdä mitään ohjelmistoja tai mitä te teette työksenne kai, mutta semmoinen esimerkiksi, en tiedä onko olemassa, mutta tarvitsin työvälineeksi tällaisen, kun siis etin paljon ryhmille näytelmiä ja muun muassa siis nehän on nykyään netissä sitten, että mulla on sinne tunnukset ja sitten mä pääsen lukemaan niitä. Mutta sitten se just, että okei, onhan siinä se rooliluettelo ja ehkä, että kuinka monta miestä ja näin, mutta joku niin kun siihen menee ihan tuhottomasti aikaa, että löytää sopivan, niin kun, että jos mulla on ryhmä, missä on niin kun 13 tyyppiä, joista 8 on miehiä ja 5 naisia ja ei saa olla kirosanoja, tai että siinä on tiettyjä niin kuin reunaehtoja, mitä siinä näytelmässä pitää olla, niin musta olisi ihan sellainen ohjelma, mikä niin kuin koodaisi sen läpi sen näytelmän ja ilmoittaisi mulle, tai sitten just, että onko tässä enemmän koko ajan miehet, onko tämä miesten näytelmä, tässä on miehet koko ajan äänessä ja naiset käy sanomassa kiitos ja hei. Tavallaan, että joka tekisi mulle semmoisen, niin kuin analysoisi sen, niin kuin, että onko tämä, kannattaako mun lukea tämä. Tuohon oikeastaan, niin kuin, miten nykyään tuommoisia ongelmia tehdään, että tuohonhan kohta tuon tehtävissä, koska tekoäly paranee koko ajan. Joo. Mutta miten se nykyään tehdään, niin sehän tapahtuu sitä kautta, että
kaikki tuommoiset tiedot esimerkiksi sitten käsikirjoituksista ja muista, niin se pitää syöttää tavallaan tietynlaissa muodossa. Eli joo, esimerkiksi jos tekisi niin kuin vaikka semmoisen portaalin, eli tämmöisen niin kuin järjestelmän, minnekä sitten voisi niin kuin laittaa, niin kuin, että ensin on ne tietyt tiedot, minkä perusteella ihmiset voi hakea vaikka. Että no niin, että tässä on tämän verran ensinnäkin mitä niin kuin rooleja, ja sitten tämmöiset, näin monta eri miljöitä tarvitaan, ja sitten siellä voi olla semmoisia tägejä, että ei ole kirosanoja, perheystävällinen, pelottaa, hui, vaatii akrobatiaa, kaksi taistelukohtausta ja voltti, niin sitten niitä voisi niinku sen perusteella, sitten kun ne on syötetty tuolla tavalla ja laitettu se teksti, niin sitten ne voisi sen perusteella hakea, että se on miten nykyään voisi tehdä, mutta se sitten taas vaatisi sen, että porukka rupeisi sinne syöttämään niitä, koska... Joo, ja sitten noissa on vielä siis iso osa näytelmistä, jotka on vaikka näytelmät.fi siellä alla, niin ne on siis niin kun, hetkinen, niin kun kirjoituskoneella kirjoitettu ja se niin kun tosi haaleita skannattu varmaan jotenkin sinne. Että niitä ei, niin kun, siinä on myös semmoinen ongelma, että kun rupeat tekemään dramatisointia, niin mähän en sitä tekstiä pysty, niin kun, vaan mä kirjoitan uudestaan sitten, koska sitä ei pysty muokkaamaan. Ihan järjetön. Ja siihen menee niin kun, mä paljon ihmisiltä, niin kun, siihen menee ihan tuhottoman paljon aikaa kaikkeen tähän, niin kun, mikä voisi kuvitella, että se olisi tekniikan kautta mahdollista kyllä, olla helpompaa. Joo. Nyt kyllä tulee heti mieleen, että pitää kulttuuripuolelle lähteä vihjailemaan. Eihän pistä hankkeet pystyy ja tehdään digitalisaatio, tuodaan kulttuuri. Niin ja teatterin. Niin, joo, ja etenkin teatterin, kyllä ne museoissa jo yrittää. Mutta eikö käsikirjoitukset ole niin digitaalisessa muodossa? Ne on todella usein nimenomaan, mä oon tuohon samaan törmännyt kanssa harrastelijateatterin puolella, että se nimenomaan on, että sieltä niinku, ne on todella vaan skannattuja. Niin, kun ne, kun... jos ne on vanhoja näytelmiä, niin. No tossa kyllä oli sen, niinku, varmasti joku hanke, sen, hanke siihen kannattaa ottaa taustalle. Niin mua siis kiinnostaa. Se on niinku kulttuuriteko olisi vähintäänkin siirreä kaikki. Nyt on hei, maakuntarahasta haku. No niin, nyt laitan tämmönen yhteisö, Voutilaan kartano, niin kun... teatteridigikuntoon 2020. Varsinkin juurikin tuo, että sinne vähän rakentaisi semmoista niin kuin tapoja, jolla sitä pystyisi niin kuin silleen tutkimaan vähän, että mitä siellä on, minkä tyyppistä näytelmää, paljonko on miehiä, naisia, onko niin kuin, miten ne vuorosanamäärät on jakautunut. Ja muutenkin keskeen. Semmoista, kun siis mä kuulun Facebookissa useampakin semmoiseen niin kuin teatteri-ilmaisun ohjaajat-ryhmään tai tällaisiin. Ja siellä on usein ehkä semmoisiakin ongelmia, mitkä niinku liittyy tähän ja hirveästi kysellään niinku neuvoja muilta, että kun me tehdään aika yksin sitä hommaa, sit sitä suunnitteluhommaa, niin et mä luulen, että siinä olisi niinku muussakin kohtaa, no vaikka ihan joku, no ehkä on olemassakin joku harjoitepankki tai niinku, siis tämmöinen, niinku, mutta et se olisi helppoa se löytäminen, että hei nyt mä tarviin uusia lämpöjuttuja, aa, tostapa ja... No. Heti lähtee oma ajatus sitten viemään sitä siihen suuntaan, että en tiedä, onko se sitten taas huono sitä digin tyrkyttämistä, mutta sekin, että olisi vähän niin kuin semmoinen näytelmä niin kuin näyttelijäryhmien, teatteriryhmien niin kuin Moodle, mutta kevyenä versiona. Siellä olisi niin kuin sekä, että sen kässärin, se on siellä ollut diginä, se on pystytty hakemaan, että on hyvä, voi luoda semmoisen ryhmän, johon voi kutsua vaikka sitten sähköpostin perusteella kevyesti ihmiset, että ne voi sinne tehdä tunnukset ja mennä katsomaan. Ja sitten siellä voisi myös antaa vähän niin semmoista yksi on yksi palautetta piilossa. Siellä voi olla myös ryhmäkeskustelua ja siellä voisi niin jakaa kaikki harjoitteet. Ja sinne voisi jopa vaikka tallentaa tai laittaa niin videoita siitä vaikka, että tästä lähdettiin liikkeelle ja nyt mennään jo näin hyvin. Kyllä, kyllä. Ja toi videoiden jako, kun on kuitenkin niin live-lajista kyse, niin olisi... Niin kuin, ja vaikka jotenkin harjoitteidenkin opet, sillähän pystyisi niin kuin jakamaan niitä eri harjoitteita. Mutta tuota, sitä mä mietin vaan tuossa niiden näytelmien suhteen, kun nehän on, niin kuin, että on näytelmät.fi ja sitten on tuo näytelmäkulma. Ja sinnehän maksaa tunnukset, niin kuin, että nehän niitä, niin kuin, toinen on näytelmäkirjailijaliitto, ja toinen, niin kuin, että mutta sitten toisaalta kirjastoissakin on näytelmiä, että mikä se niin kuin on, että saako niitä näytelmiä ikään kuin kasata? Kyllä vaikea uskoa, että monessakaan näytelmässä olisi mitään niin kuin estoja sille. Ja varmasti etenkin, jos se lähtee sitä kautta, että siihen tähän nimenomaiseen huippuun kulttuuriteko-portaaliin tulee niin kuin ne, ja sitä yli saisi käyttää ilmaiseksi. Et se on nimenomaan se, että tällä ei rahasteta, kun monesti tässä kuitenkin on harrastelijoita, jotka tekee, että herranen aika, tieto kuuluu kaikille. Niiden lukemisella sittenhän tietenkin tekijäoikeudet täytyy maksaa, niin kuin näin, että sitähän ne valvoo tietenkin nämä kaksi paikkaa, mutta sekin on niin kuin ihan hullu, että maksaa 100 € vuodessa se, että mä saan lukea niitä näytelmiä vaan sieltä toista mä en raskinut nyt ostaa, kun usein mä saan ne niin kuin joltain työnantajalta, mutta nyt en saanut. Se on niin kuin älytöntä. Et se voisi olla vähän kevyempää ja helpompaa.
Ja äkikseltä kyllä kuulostaa, että se todellakin niin kuin, ja tässä niin kuin myös niin kuin tekniikkamörön toisella puolella olevat voi sanoa, että se todellakin voisi olla helpompaa, että tuo on niin kuin ihan tieten tahtojen kautta muista rajoitteista johtuen nyt jo jäänyt vähän tuommoiseksi niin kuin niin ja 90-luvun alun vaikeaksi. Niin. Mm. Ja ehkä semmoinen muutenkin semmoinen pieni digimeininki sinne teatterin tekemiseen kaikkiaan olisi, niin kuin, että joku ottaisi se asiakseen, kun se niin, on pikkasen semmoista pölyttynyttä. Ehkä ne teatteri-ihmiset ei itse sitä, ei ole aikaa ruveta tuota päätöstä. Ei harrastajilla ole. Ei se jää eikä niinku varmaan niillä ammattilaisillakaan, että se pitää olla joku ulkopuolinen taho, joka oikeasti sitten osaa sen homman ottaa siitä koppiin. Mutta että tässä teille haastetta. Mm. Se olikin, että meillä kertaalle yhteen näytelmään sen sain tehdä, kun tuli tota ihan tyhjää, mikä se näytelmä oli, mutta olin kuitenkin niin kuin neiti Närhi siinä, jonka piti niin kuin olla tämmöinen toimittaja, ja sitten sitä vähän nykyaikaistettiin, että toimituksen lisäksi tietenkin sometteli paljon, ja sitten meillä oli ihan näytelmää osana, niin kuin oli ihan videotykki heijastettu, mihinkä itse koodasin semmoisen feikki Twitterin, mihin sitten aina käytiin laittamassa, niin kuin, että voi vitsi, taas, eikun niin se oli Pessi ja Illuusiahan se oli se. Joo. Niin siellä sitten oli, että twiittailtiin, että siellä se roskiksessa tuo Pessi asuu, hashtag thoughts and prayers, ja sitten lähti närhikarkkuun. Että on niin kuin, että sitä on jonkun verran jo tullut tehty, että siihen on mukaan laitettu siihen näytelmätekniikkaan tämmöistä kevyttä teknologiaa, mutta se on vaan harmillista, että sitten se, että mistä se kaikki lähtee, miten se kaikki rakennetaan, niin siinä on noin kankkeet ne työkalut. Mm. Joo, joo. Ja toinen on sitten varmasti niin kuin teatterin ja taiteen niin kuin tuottamisen puolella. Niin kuin varmaan vaikka harrastaja näille teatteriyhdistyksille, niin saattaisi olla ihan hyvä joku niin kuin tuottamiskurssi. Että ne vähän niin kuin, kun siellä on aika vanhoja ihmisiä lopulta, ja, tai sitten on nuoria ja innokkaita, mutta just se, että niitä opettaisi tekemään jonkun näin, teet niin kuin taloudellisesti pienen videoklipin tai jotain tämmöisiä, tai ylipäätään niitä työkaluja siihen. Siihen markkinointikin puoleen. Mm. Ja noissa voisi olla niitäkin helpotteita, että jos olisi tämmöinen kiva juttu, missä olisi sitten jo kaikki nämä edellä mainitut, ja sitten voisi olla vaikka paikalliset kaikki, niin kuin, mitkä nämä nyt on nimeltä, jotka hoitoissa valoja ja ääniä ja tämmöisiä, nekin voisi vähän niin kuin mainostaa siellä seassa sille, että hei, että jos tarvitte niin kuin vaikka valot, niin meiltä saa. Ja joo, joo, ehdottomasti, että olisi semmoinen niin kuin pankki ikään kuin. Mm. Mun mielestä jotkut oli kehitellyt ainakin myös semmoista, että se olisi niin kuin netissä tämmöinen eri harrastajateattereiden niin kuin puvusto- ja tarpeisto listattuna. Että sieltä voi katsoa, että kieltä saa lainaan. Mm. Että nythän se on sitä, että olisikohan Ilomantsissa, pitäisiköhän soittaa, kellekä sinne soitetaan, ja onkohan niillä se lottapuku siellä se yksi, ja saakohan sitä lainata, ja millähän diilillä, niin kuin, ja tällaista. Mm. Nuokin kaikki, ne vaan olisi ynnättävissä tuohon. Hei, joku kulttuurirahasto, soitelkaa, niin laitetaan tämä homma kuntoon. Että kulttuurirahasto soittaa nykyään meille päin. Mä en mitään hakemusta tee sinne. Mä en oikein tiedä, että miltä taholta siihen, että jos tuommoista yleispätevää järjestelmää halutaan tehdä, niin onko se kaupunkikehittämistä? Kun niitäkin tuntuu, kulttuuri aina vähän semmoinen, että se menee aina vähän eri lokeroihin. Kyllä se kannattaa mennä sinne ylempään. Presidentti. Niin, tai jos on joku yksityinen rahoittaja, niin meihin kannattaa sijoittaa. Tässä on niin osaajat on nyt yhden pöydän ääressä kirjaimellisesti. Kyllä. Näytetään jotain korttia, mikä olisi hyvä. Ja kyllä varmasti tuollaisille niin puvustoille muille, niin ne jotain rahaa siitä varmasti vähän ottaa, kun ne vuokraa asioita. Mutta niin kuin, pirusti menisi sinnekin suuntaan enemmän rahaa, jos ne olisi vähän verkkokauppatyylisesti vuokrattavissa jossain. Niin kuin, aivan varmasti. Kyllä. Tähän voisi niin kuin, tuolla puolella on niin paljon asioita, mitä voisi helpottaa näillä työkaluilla. Niin, kyllä. Ja just olisi sellainen jonkunlainen puvustoinventaario esimerkiksi olemassa. Että kyllä on saanut itsekin törmätä tuolla, kun on niinku niitä puvustoja aina kelannut, niin on kyllä aina se hakeminen, että mistä hän lähtee. Se, että on monesti jotenkin järjestelty, vaikka tässä on nyt vaikka niinku jakkupuvut ja tuossa on kesämekot ja tuossa on sitten pellava vaatteet, että jos haluatte Kalevallaa tehdä. Ja pellava vaatteet, jos haluat tehdä Kalevalaa. Ja että onko se vai joku paikallinen juttu vai onko se semmoinen kunnon niin kuin valtakunnallinen järjestelmä, missä vähän niin kuin näkee kaiken tarjonnan kaikkialla ja sitä voisi filteröidä niin kuin paikkakohtaisesti tai vaan vaikka tilata jostain toiselta paikkakunnalta niitä juttuja. Se jakaminen on varmasti tuolla alalla aivan luonnollista ja se on pakkokin olla. Se ei olisi mikään ongelma varmaan niin kuin tehdä se valtakunnallisesti. Niin ja varmasti etenkin paikallisesti voisi luulla, että monetkin harrastelijatahot niin kuin todella niin kuin lainailisi ihan ilmaisiksi, koska luulisi, että kaikki, joilla niitä on, niin ymmärtää sen, miten
hanurista niitä on löytää. Niin, muuten, niin. Niin ja sitten kun se on usein aika köyhää se teatteri täällä päin. ja näin. Niin. Mutta kyllä ehdottomasti. Ja siis varmaan niin kuin, olisi tosi mielenkiintoinen nyt vähän ehkä huudella tuolta muita teatterin tekijöitä, että siellä varmaan voi olla vielä enemmän tarpeita, niin kuin, missä nämä voisi yhdistyä. Mm. Niin sitten vaan kun on tarpeeksi tekemistä, niin sitten hakemaan rahaa. Niin kyllä tuossa äkkiä rupeaa jo olemaan kyllä niin kuin yhteen, kun kyllä sitä jos näkee, niin kuin, että paljon vähemmästäkin on hankkeita kyllä pystyyn saamaan. Niin. Tässä on tietysti se on vähän se taas niin kuin tämä meidän tyylin ongelma, että myös konkretisoida asian liian nopeasti ja sitten tulee pahimmillaan, että no teillähän on jo suunnitelma, tehkää niin. Sitten. No, niin. Voidaan myös suunnitella myöskin joku hankkeala ja se, niin kuin, sekin on ihan onnistu. Mm. Mm. Kyllä. Mutta joo, itsekin yhden niin kuin puvustusta hieman tehneen tuonne niin kuin yliopiston teatteriympyröissä, niin kyllä se, niin kuin, ne on ihan järkyttäviä ne tuntimäärät, mitä sulla menee niin kuin, vaan niin kuin lavasteiden ja kaiken mahdollisen tekemiseen. Varmasti helpottaisi kyllä kaikkien hommaa, jos niin kuin kaikki rauta ja puvut ja valot ja kaikki mahdollinen olisi niin kuin vuokrattavissa. Toinen on, että se olisi myös ihan ekoteko siinä mielessä, että aika paljon ostetaan semmoista, niin kuin, minkä saattaisi saada. Mm. Niin kuin vaikka hallaharsoa varmaan joka teatterilta löytyy tai jotakin, jotain tällaisia, niin kuin, mitkä sitten vaan lojuu siellä. Yep. Tai sitten niin kuin mun ekoteko, se oli kouluaikana meidän piti tehdä yksi oma ohjaus, semmoinen, mikä arvosteltiin sitten. Niin. Ja sitten mulla oli visio, että pitää saada rakennusmuovilla kaikki seinät. Ja semmoista paksua rakennusmuovia. Ja 3 esitystä oli ja sitten sitä oli, paljonkohan sitä oli, kun se maksoi yli 100, no aika monta neliöä sitä rakennusmuovia. Ja sitten eihän sitä kukaan muu käyttänyt sen jälkeen. Paitsi jos se olisi jossakin tietysti sitten, että täällä olisi rakennusmuovia. Niin. Rakennustori.fi tai niin. On Raksakimppa. Mutta se jäi katsoksi sitten koulun niin kuin omaisuudeksi ja näin. Ja sitten sitä, miksi kukaan ei halua käyttää muovia? Miksi kaikki ei käytä rakennusmuovia? Niin. Tätä aikaa kuvaavissa näytelmissä. Mut joo, sitten no, vähän ei liity suoranaisesti tähän, mutta aikaisemmin kun puhuttiin niin käyttöliittymistä ja me vähän niin kuin puhuttiin käyttöliittymistä, ettei tiennyt yhtään, mitä me tarkoitetaan sillä. Mutta niin kuin on ne, monet softat tehdään ihan niin kuin liian, no on vanhanaikaisia softia ja todella huonot käyttöliittymät omaavia softia. Mä myös en ihmettele yhtään, että ihmisillä on vähän vaikeaa käyttää monia niin kuin järjestelmiä, että toi voisi olla hyvinkin semmoinen asia, mikä varmasti tulee muuttumaankin tulevaisuudessa, että niistä yritetään tehdä helpompia käyttää ja intuitiivisempia ja rakennetaan siihen tyyliin, että no, swipeailut ja kaikki, että ne niin kuin käyttö on verrattavissa johonkin kirjan käyttämiseen ja näin päin pois, että ainakin meillä on ollut vähän tavoitteena se, että saadaan tehtyä käyttöliittymistä semmoisia, että niitä pystyy käyttämään niin kuin kuka tahansa. Mm. Mutta monesti niin kuin ihmiset aina sanoo, että onhan sitä tietoa saatavilla. Mene ja katso, miten joku vaikka tehdään. Mm. Että netissä on valtavasti kaikkia YouTube-videoita ja muita tällaisia. Mutta mulla on ainakin se, että kyllä mun täytyy itse saada se kokeilla. Sillä tavalla, että joku on siinä vieressä ja sanoo, paina tosta, selittää, miksi mä painan tästä. Ja kun mä teen tän ja sitten ton ja ton, niin mitä tapahtuu ja miksi tapahtuu? Ja se ei riitä, että mä teen sen kerran. Mun pitää toistaa se monta kertaa. Eli se, että ihmiset oppii eri tavoin. Ja minä nyt valitettavasti olen siinä mielessä erilainen oppija, että mun pitää saada. Mä oon tämmönen kinesteettinen ihminen. Niin ei se auta, että mä kuulen sen tai että mä näen sen. Mun pitää tehdä kaikki se. Mä näen, kuulen, teen ja monta kertaa. Eli siinä mielessä mä luulen, että erilaiset oppijat ovat kyllä alakynnessä tässä koko systeemissä. Ei varmaan aina, mutta ainakin itse mulla on tiettyjä niin kun, reunaehtoja näille oppimiselle, mikä on vasta aikuisiällä huomannut, että miten mä opin. Niin kyllä siinäkin olisi teillä semmoinen hankkeen paikka. Ja tuossa tietysti se vaikeinhan on nimenomaan se, että tavallaan etenkin se, että tekemisen kautta niin kun, ja sehän on oikeastaan tuohon periaatteessa niin kuin silleen,
sama asia, mutta eri kautta sanottuna, koska pakko niin kun täsmentää se, kun itse on tota oppimista joutunut ihan hirveästi niin kun selvittelemään, koska just, että miten opetetaan käyttämään käyttöliittymiä, niin viimeisimmän tiedon mukaan se tavallaan, että on niin kun se suoranaisesti, jos mennään insinöörin tavallaan siihen termiin, että on erilainen oppija, niin se on nykyään niin kun sanottu, että semmoista asiaa ei ole, vaan se on just vaan niin päin, että kun kaikkihan pohjautuu siihen, että pitää kiinnostaa tehdä. Eli jos mennään niin kuin termitasolla, niin se just menee siihen, että monesti niin kuin se, että tehdään itse käsillä, niin se on ihmiselle helposti kiinnostavin, koska silloin se väkisin niin kuin sitä tehdään, se jää muistiin. Ja no, se on silleen niin kuin varmasti, että sitä kautta, että sehän on helpoin niin kuin just näin päin sanoa, että oppii eri tavalla, ja sitä niin kuin en yhtään niin kuin siis vähättele sitä, ja yritän nyt sitä pehmentää, että en yritä niin sanoa, että se on väärin, vaan se vaan, että se on teoriatasolla, se on vähän eri pohja siinä. Mutta tuo on niin kuin ihan ehdottoman totta, että minkä takia on esimerkiksi se, että koko vaikka niin kuin nykyään koulusysteemi, niin sehän on niin kuin yli 100 vuotta vanha ja se pitäisi niin kuin revampata ihan kokonaan, koska nykyään meillä on tekniikka niin kuin just tuohonkin, että no nykyään taittaa ollakin tyyli, että kolmosluokalla samalla kun alkaa englanti tai no, toinen kieli, niin alkaa myös ohjelmointi. Paitsi, että monessa alkaa jo eka luokalla se. Okei. Niin kuin siis, esimerkiksi meidän lapsilla niin eka luokalla piti tehdä kielivalinta. Siellä alkoi joku venäjä, saksa tai englanti. Alkaa jo ekalla nykyään. Kyllä, herranen, mutta riippuen aika tietysti koulusta. Niin myöskin, mutta niin meillä se ainakin. No silloin, mä muistan, että se oli niin pitkä, että se oli just tehdä kolmosluokka, mutta on sinällä hyvä suunta. Mutta sekin, että ohjelmointikin menee sitä kautta, että sitä opetetaan nimenomaan sitä logiikkaa, ei aidosti ohjelmointia. Kyllä. Niin tuo on kyllä se sama, että se pitäisi enemmän mennä kaikki opettaminen just tuohon, että niin kun koulussa se etenkin olisi mahdollista, että joku on todella vieressä niin kertomassa, että teen näin, niin sitten sen saa tehdä, on turvallinen ympäristö kokeilla. Koska varmasti, että jos on vaikka sillä, että joo, tässä on niin kun mun vuosien työt kaikki niin kun lapuilla ja muuten, ei se hirveästi innosta ruveta kokeilemaan asioita semmoisella koneella, etenkin jos vaikka sen koneenkaan on ollut niin kun ongelmia aiemmin. Kyllä. Niin. Siis mulla on se ymmärrys, että lapset kyllä osaa ihan valtavasti ja tajuan, että lapset kokeilee, oppii. Omat lapseni ovat niin monta kertaa päivitelleet, miten äiti sä voit olla noin tyhmä näissä jutuissa. Koska heille se on niinku ihan luonnollista. No, mutta ongelma on siinä minun nähdäkseni ja myös tutkimusten perusteella, että kouluissa opettajilla ei ole läheskään sitä osaamista, mitä heillä pitäisi olla näihin laitteisiin liittyen. Et oppilaat osaa siellä itsenäisesti tehdä ne kaikki ja opettaja on ihan pihalla. Monesti se on näin. Eli mä en tiedä sitten, että onko se näin, onko se vain rehtorista kiinni, kuinka paljon hän niin kun pakottaa näitä opettajia koulutuksiin. Mä tätä on niin paljon nyt lähiaikoina tutkinut, niin tuossahan iso ongelma tulee siitä, että monesti on jopa niin, että kaikki, jotka on sen rakennuksen sisällä siinä hallinnoinnissa, niin ne on tyyliin samaa mieltä, että tämä pitäisi muuttaa. Mutta sitten siinä tulee se ongelma, että se ylempi taho, joka rahoittaa, niin se on se, joka vaatii, että pitää nimenomaan näitä opettaa ja tällä tavalla. Ja sitten se on niinku se yksittäisestä opettajasta kiinni, että tavallaan, että uskaltaako hän vaikka ottaa sen, että opetellaan matikkaa nyt sillä, että minä oikeasti ostan sinne hirveästi omenoita ja sitten on sitä, että paljonko on, että sulla on kolme omenaa, niin sitten näytetään niin kuin silleen, niin kuin siihen tyyliin. Ja se on mun mielestä kanssa sen takia niin kuin on se, että se on ihan hirveätä, että se on näin, että se pitäisi muuttaa kokonaan. Että nimenomaan se, että ei tule niin päin, että yllältä vaan niin kuin sanoo, että tälleen on tehty 100 vuotta, hyvin on toiminut jatkettaan näin. Silleen, maailma on muuttunut 100 vuodessa aika paljon, että sitä ehkä kannattaisi päivittää. Ja kyllähän koulu on lähtenyt nyt muuttumaan tosi radikaalisti uuden opetussuunnitelman myötä, kun on pakkokin. Mutta just esimerkiksi tämä, että miten käytetään näitä laitteita, niin se on niin kiinni siitä yksittäisestä opettajasta, että jotkut on valtavan hyviä ja pystyy opettamaan jopa uusia asioita nuorille. Useimmiten ei, koska nuoret on jo niin paljon pidemmällä. Mutta että osa on taas aivan auttamattomasti niin kuin kujalla, eikä ehkä kehtaa sanoa sitä, että hei, en mä osaa näitä opettaa, mitä pitäisi jo uuden OPSin myötä opettaa nämä niin kuin laitteiden avulla. Et siihen liittyy paljon häpeää ja sellaista, niin kuin, että miten siihen asiaan pitäisi tarttua, koska mun mielestä se on niin epäoikeudenmukaista, että jotkut oppilaat saa sitten ihan eri tasosta opetusta siinä, kun toiset niin kuin ei saa sieltä yhtään mitään. Oliko siinä muuten mitään etipittää niin kuin nostaa kissa pöydälle, että eikös esimerkiksi sulla Joonas, jos sut nyt heitä junaa alle, niin ollut vähän niin kuin erilainen, poikkesiko se niin kuin tämä peruskoulutason? Itsehän olen käynyt siis Steiner-koulun. Just kun no,
se on vähän niin kuin vaikea sinällään sanoa, koska no mä oon käynyt sen koulun, mutta ei ole oikein niin kuin verrata sitä niin mihinkään muuhun kouluun. Istuitteko te vaan luokassa ja teille luettiin asioita ja työ sanoitte perässä? Eikö se ollut, että se oli niin kuin... Aika lailla joo, mutta ehkä siellä painotettiin ehkä vähän enemmän niin kuin omaa tekemistä. Joo. Että kyllähän siellä silleen niin kuin tehdään. Ää, Tampereella. Tampereella, joo. Joo, että kyllähän siellä... Minkä ikäinen sinä oot? 29. Niin tota, siellä tehdään siis niin kuin omat vihkot, että periaatteessa tiedän, se on jo aika lailla semmoista, niin kuin, että otetaan enemmänkin sitä inputtia ja se niin kuin itse luodaan tavallaan sinne, että se ei ole vaan valmiin kirjan pänttäämistä sinällään, että ne on varmaan niitä isoimpia eroja. Osaatko sä piirtää Steiner-puun? En, mä en tiedä mikä on Steiner-puu. Ai jaa, entäs hunnuttaminen? Ei sano mitään. Niin, mutta tämä kertoo siitä, että ne on aika erilaisia kuitenkin, ne Steiner-koulutkin ilmeisesti. Joo, ja niin, kyllä itselläkin tuli vähän se niin kuin käsitys, että siellä on kanssa tämä, no, taitaa olla luokanopettajameininki muuallakin vähän, niin kuin, mutta se voi myös aika paljon niin kuin, muuttua sen luokanopettajankin vähän mukaan. Että, joo. Niin, mulla on siis kyllä, niin kuin, mun luokalla oli Kokkolan AMKissa niin kuin 3 Steiner-koulun käynyttä, joo, ja paljon ollaan käyty tätä keskustelua just, että heille se peruskoulu, mihin vaikka mentiin pitää teatterikerhoa, niin oli hyvin erilainen kuin se Steiner-koulu. Ja yksi on itse asiassa Tampereella käynyt Steiner-koulun, pikkasen sua vanhempi. Niillä oli siis, ne ties kaikki ne termit, siis se hunnuttaminen oli sitä, että on tuota terotettua sitä värikynää moskaa, ja sitten sillä niin kuin näin. Okei, mä en tiennyt vaan tuota nimeä, mutta kyllä joo, sitä tiedettiin. Ja sitten kun jos joku niistä piirsi puun, niin, kun, niin sitten äänit joku, että aa, Steiner-puu ei ole ääriviivoja. Ah, okei, no joo, joo, siis kyllä meillä niin kun ei piirtämistä opetettiin juurikin sillä, että ei piirretä niin kun sarjakuvatyyliin ääriviivoja eka ja sitten väritetä sisustaa, vaan että niin kun, no, piirretään sillä luonnollisesti, niin piirretään värittämällä. Joo. Ja siis kyllä itsellä niin kun ihan täysin hyvät kokemukset siitä jäi ja väittäisin, että minusta tuli paljon parempi yksilö sen takia, että minua ei sullottu vaan mihinkään valtion laitokseen. Mä haluaisin kanssa käydä Steiner-koulua. Lähdetään uudestaan. No, tuosta on vielä parempi versio, mikä nyt on kuullut, mikä on niinku ihan... Se on kaiketin aika, ei ole edes uusi juttu, mutta sitä on vaan tosi vähän ja etenkin niinku USAssa ja Briteissä sitä on näkynyt. Että koulut, mä en muista vaan sitä nimeä kuollaksenikaan, mutta se oli niinku siis näin, että koulussa vähän niin kuin... Kaikki on aidosti vähän niin tasavertaisia, koska nyt tämä nykyinen järjestelmä ensinnäkin niin kuin tähän auktoriteettisysteemi opettaa, että on opettaja, hän sanoo juttuja, vaikka hän opettaa väärin, hän on oikeassa. Että ei niin kuin, parit kerrat itsekin huudot sitä saaneena, kun korjannut opettajaa, että he tuo on muuten väärin. Että ei ole, ja syöt nyt jälkiistunnossa ja häpeä. Joo. Mutta sitten taas niin kuin, että on tätä tyyliä ollut, että aidosti niin kuin, että kaikki niin kuin kurittamistapaukset ja muutkin, niin ne tapahtuu aina niin kuin demokraattisesti äänestämällä. Joo. Ja se on aidosti, että niin kuin opiskelijoilla on niin kuin sama äänen tavallaan paino kuin opettajilla ja muilla. Mm-hmm. Ja sitten oli niin kuin tullut, että esimerkiksi oli, että niitä ongelmatapauksia esimerkiksi oli vähemmän, mutta kun oli tullut tämmöinen tapaus, että joku oikeasti niin kuin oli tuottanut ongelmia koulussa, ja sitten ne oli niin kuin nimenomaan kokoontuneet koko koulun kanssa, että mitä me tälle nytten tehdään. Ja sitten siellä oli niin kuin lopulta, oliko just, että siinä oli sitten sille oppilaille esimerkiksi päätetty, että kyllä on pakko niin kuin antaa tämmöinen, niin kuin, no mikä se nyt on suomeksi termi, kun heitetään nyt pihalle väliaikaisesti, jäähy. Jäähylle tai... Mutta just se, että, niin kuin, että pari viikkoa ei saa tulla ja kaikki opiskelijat, kaikki opettajat oli niin kuin itkenyt, kun oli joutunut tekemään sen päätöksen. Ja. Mutta kun se oli nimenomaan, kun se oli yhdessä päätetty, niin sitten samalla porukka myös siellä niin kuin käyttäytyy kilti, niin kuin, että vähän niin kuin tietää, että sun ei tarvi, sä et tee sitä niin kuin vaan, että teen opeen selän takana pirruttaa, kun kaikilla on niin kuin se valta ja niin kuin lupa sanoa ja kaikki on tasavertaisia. Niin kuin kannustaa siihen tiimityöskentelyyn ja muuhun. Eikä ja vastuuottamiseen. Niin, eikä siihen, että yritettävä just sitä, että tehdä opettajan selän takana sitä pirruutta ja muuta tämmöistä. Että pitäisi se itse asiassa, mä pyrin ehkä tähän, jos mä löydän sen, mä laitan kommentteihin sen nimen siihen koulujuttuun, niin tota, voi käydä kukin tutkimassa, jotka haluaa. Joo. Mä en nimittäin nyt en muista yhtään mikä sen nimi on, mutta se kuulosti niin kuin aivan mahtavalta, että jos olisi tommoseen päässyt alusta asti, niin joku tiimityöskentelytaitokin tulee siinä vähän niin kuin väkisin itsestään. Ja neuvottelutaidot. Niin, niin myöskin. Ja vuorovaikutus, sosiaaliset taidot, kaikki. Niin. Joo, kaikki. Ja ottaminen. Kyllä. Mä tässä vilkuilen kelloa, että... Joo, jos teillä tulee aikarajoja, niin tota, kyllä tässä rupeaa tietysti vähän pituutta olemaan ja on vähän... Kyllä me ollaan aika hyvin sitä digimörkkyäkin tässä.
vähän sen ollaan painettu mörköjen kanssa, toivottavasti. Toivottavasti tästä niin kuin jää kuitenkin sitten ihmisille enemmän semmoisia positiivisia ajatuksia kuin vihaa ja raivoa tekniikkaa, kohtaa sitten vielä enemmän, mutta ja ehkä joku pystyy niin kuin samaistumaan näihin meidän mietteisiin. Ehkä joku. Mutta onhan se myös, että me eletään, niin kuin ihmiskunta elää tällä hetkellä vähän semmoista niin kuin teknologian niin kuin generaatiovälissä. Mm-hmm. Että se on nyt viimeisen 10 vuoden aikana mennyt semmoisella vauhdilla eteenpäin, mm-hmm. että niin kuin nyt on tulossa uudet generaatiot, jotka vaan swippailee kaiken ja sitten niin kuin tässä viime aikoina, riippuen vähän tietysti omasta elämäntilanteesta, niin joku on, jollekin on vähän tutumpaa teknologiaa ja jollekin on vähän vähemmän tutumpaa teknologiaa. Että kyllä oma äitikin oli jossain välissä, se oli tosi, niin kuin, ei mitään, niin kuin heitti vaan pöydät aina ympäri, mutta niin kuin, varmaan vähän omasta vaikutuksesta silleen sen on saanut pikkuhiljaa ja kyllä se niin kuin, ainakin perusjutut osaa ihan rauhallisesti tehdä ja klikkailla menemään. Että kyllä, ja siis musta on positiivista, ainakin tuolla käyn Kontiolahdella aina ohjaamassa senioriteatteria, niin sit siellä on samaan aikaan, onkohan sen älypuhelinkurssi. Se on tosi suosittu niin kuin senioroiden niin kuin taholla. Et he haluaa oppia käyttää, koska se on varmaan niin kuin tuolla syrjässä, missä asuvat niin kuin vanhemmat ihmiset, niin onhan se ihan älytön kommunikaatioväline, että sä pystytkin, niin kuin, vaikka olisit vähän raihnanen, niin olemaan yhteydessä. Ja sillä, että en mä, niin kuin, kyllä mä näen paljon positiivista. Niin kuin myös tässä mörköjutussa, ja ehkä se mörkö on enemmän just semmoinen se muumien mörkö, joka ei se oikeasti ole pelottava, kun se on vaan säälittävä. Se on oikeasti ihan sympaattinen otus, mutta ekalla vilkaisulla ehkä hieman niin pelottava. Niin. Odotellaan niitä positiivisia kokemuksia, mutta kyllä mulla ainakin itsellä monesti auttaa se, että kun mä vähän niin kuin otan happea, otan kahvin välissä ja en niin kuin liikaa lähde, niin kuin, että ei saa olla kiire silloin, kun sä teet jotakin oikeasti, vaikka koulutusta suunnittelet jollekin alustalle, niin pitää antaa aikaa sille ja ei saa niin kuin lähteä ennakoimaan niitä kamalia tilanteita. Pitäisi lähteä mieli ihan erilaisessa asennossa tekemään sitä hommaa. Ja se ehkä kaikkiaan myös, niin kuin sanoisin ehkä omana vinkkinä, miltä kautta on lähtenyt myös tekemään sitä opettamista, että jos on vaikka jotain, hypoteettisesti olisi joku ihminen, joka aina tekniisen ongelman vastaan tullessa saattaa ohjata sen muille, että korjaa tämä minulle. En tiedä ketään tämmöistä henkilöä, mutta jos tämmöinen hypoteettinen olisi, niin mä oon itse lähtenyt meidän terapeuttien kanssa siihen, että sitten kun opetetaan, niin se tehdään vähän niin kuin kyselyn kautta, että ikään kuin meillä se on aika hyvin koen, että on toiminut, tai sitten se on vaan niin kuin salaa muut opettanut, ja minä en tiedä, mutta on niin kuin vähän se, että vähän pakotetaan oivaltamaan, koska sitähän se eniten on, että paremmin kuin se, että tietää vai, että opettele ulkoa nämä asiat, vastaan se, että teen nämä, että tämä ensin tekee tämän asian, minulle tästä aukeaa ikkuna, mistä tulee tulostusnäkymä, sitten minä voin tässä valita, miten minä tulostan ja minne tulostan, ja sitten se tulostaa, kappas. Niin vähän niin kuin sen tyylisesti, että se opettaminen ei kannata tehdä niinkään kädestä pitää, vaan just niin, että niin kuin selittää se logiikka taustalla, koska itselläkin on sama, että jos minulle on yritetty opettaa niin kuin jotain, just niin, että no, teet vaan näin, se toimii. Niin sitä aina on pitänyt kysyä, että mitä mikäkin näistä tekee, että niin, minä sitten osaan soveltaa. Kyllä, mutta tuolla tavalla on myös mulle niin kuin, ainakin lukiossa niin yritetty opettaa ATK:ta just, että näin ja aha, et kestänyt perässä, niin sitten niin, eihän ja se on niin ihan niin hirveä. Meillä ei se ollut tosiaan niin. Ja vähän sitä myös palloa niin kuin niille ihmisille, joilla on se teknologia vielä mörkö, että kun kautta jos pyydätte apua joltain ratkaisemaan jonkun mörköön liittyvän ongelman, niin tehkää se just vähän niin kuin niin, että älkää vaan ottako sitä ja sanokaa, että tehkää, tees, korjaa tämä juttu ja sitten itse katsellaan muualle. Ja sitten kun se on kuitenkin ylihuomenna taas se sama ongelma, niin soitetaan uudestaan vaan vähän niin kuin se, että voitko, että ottaa sen niin kuin joku 15 minuuttia, puoli tuntia pitempään ehkä ja vähän niin kuin voitko selittää tämän mulle silleen, että mä vähän ymmärrän, mitä tässä tapahtuu. Kyllä. Koska silloin se vähän niin kuin se on se haaste, että pitäisi uskaltaa ja malttaa ja jaksaa, mutta sitten se varmasti niin kuin jossain välissä se tulee se ahaa-elämys siitä, että no eipä tämä nyt oikeastaan olekaan ehkä niin hirveätä. Kyllä. Ja mitä mulla oli joku toinenkin juttu? En mä muista sitä enää. Ehkä se tulee vielä mieleen. Joo. Mutta onko vielä
näistä teknologiamöröistä, digiraivoista, hienoista korteista, jotain mitä vielä haluttaisiin nostaa esille, vai joko me ruvetaan vähän niin kuin paketoimaan? Mun puolesta voidaan paketoida. Mulla ei enää mitään. Mulla ei enää mitään sanottavaa. Kaikki on sanottu, joo. Ei tuu mieleen. Ehkä tällainen kortti tähän loppuun. Mikähän tämän nimi? Kukkulan kuningas. Niin tää nyt voisi ehkä vähän kuvata minua ja teknologiaa. Mä voin yrittää nousta sen päälle tulee avuttamalla seisomaan. Nousta sen yläpuolelle niin. Ikään kuin myös. Mutta se on silti tasapainoilla. Koska se niin ei tää nyt ihan hallitse välttämättä. Hyvin tyynihän tuossa ollaan. Se on vähän varovainen. Ai vähän? Niin pitää olla varovaisempi. Se on kuitenkin aika rohkea, kun se on siinä nakuna. Niin. Eli ole alasti teknologian edessä. Konkreettisesti kannattaa täällä internetissä. Varmista, että laite ei ole internetissä, että kameran pois päältä. Mutta muuten. Eli jos nyt sitten lähdetään paketoimaan, että minä olin siis koodersi Miikka, tämä oli Mitä vattua ja teknologia mörkö. Minun somen löytää tuosta mun yläpuolelta, huudelkaa siellä, kunhan ette sopimattomia, ainakaan jatkuvasti. Ja sitten jos heitään tänne toiselle puolelle, että kuka se sinä olitkaan? Koodersin Joonas, morjesta vaan. Tuosta minun yläpuoleltani löytyy joku somelinkki. Siellä se on, vau. Wow. Kiitos. Ja ei se ole niin kammottava mörkö. No monille se varmasti on, mutta se on juurikin se, on se sympaattinen mörkö sen kylmän ulkokuoren alla. Ja sitten, kun sitä oppii tuntemaan. Ketäs työ ootte? Mitä haluatte kertoa? Onko omia someja? Onko yritysten someja? Mistä teidät löytää? Kertokaa kaikki, mitä nyt haluatte maailmalle. Teknologian edessä. Aamuna kertaa. Meidät löytää Voutilasta tuolta Kanervalan kupeesta ja Otsulasta. Minä olen Ninnu ja hän on Sallamari. Kyllä. Ja minut löytää siis ohjaustila.fi-sivuston kautta myöskin. Joo. Ja sitten sitä rahoitusta siihen uuteen teatteridigi-kampanjaan voi soitella, kelle vain. No, moikka. Joo, moikka. Hei hei. Mulle tulee vielä. Nyt mä muistan, mitä piti sanoa. Eikä.